jos joku ihminen on niin kuin self-actualized, eli se tekee asioita, mitä se niin kuin oikeasti rakastaa, ja mikä on sen lifestyle, mitä se niin kuin muutenkin tekisi ilmaiseksi, niin sit sä voit tehdä niin kuin ihan koko ajan periaatteessa töitä, ja sä oot vähemmän onnellinen siinä. Alat päivittää sun mediaa, eli jos tällä hetkellä menee jonkun radiokuuntelun aikaa, niin kuuntele mieluummin Mikko Kempen podcastia. Tervetuloa Kempen podcastiin. Tämän podcastin koko idea on päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin, joten ei muuta kuin aloitetaan. Oikein paljon tervetuloa. Okei, me ollaan täällä Mr. Olli Postin kanssa Helsingin keskustassa. Kaunis aurinko paistaa. Niille, jotka Ollia ei tunne, niin Olli on kirjoittanut Supermarket Survival, ollut Superfood tietynlaisena eksperttinä ja neuvoantajana jo monille suomalaisille Superfood-yrityksille pitkän aikaa. Ja nyt päästään vähän tutustumaan Ollin tarinaan paremmin. Intohimoinen tekijä. Tässä mainostaa puhdistamon kookosvettä samalla. Ei se mitään. Tämä on tämmöinen hyvän mielen podcast, joten tervetuloa. Ensimmäisenä kysyn tämmöisen niin kuin Jaakko Halmettujalta opitun kysymyksen, että mistä olet niin kuin tällä hetkellä eniten fiiliksissä? No, tämä on ehkä kompa vastaus, mutta oikeastaan siitä, kun hiljattain kuuntelin Andrei Koivumäen tämmöistä jotain podcastia, ja hän sanoi sitä, että kun häneltä aina kysytään, että miten sä jaksat, kun sä koko ajan teet töitä, ja etkö sä palaa loppuun, ja otahan rauhallisemmin, niin se Andrein salaisuus oli se, että hän kokee tämän semmoisena pelinä, mitä hän haluaa pelata. Mä itsekin muistan, kun mä oon pelannut tietokonepelejä, niin eihän sitä mitään muuta halunnut tehdä kuin sitä, jos tykkäs siitä pelistä. Ja sit me vietiin tietokoneet, ne ysäritietokoneet, jonkun kaverin porukatta luo, jos porukat oli poissa viikonlopuksi, eikä edes nukuttu kahteen yöhön. Ja sitten elettiin kylmällä pizzalla ja Red Bullilla ja batterilla. Ja se oli ihan superhauskaa. Niin siitähän elämässä niin kuin voisi olla kyse. Ja sama Mr. Halmettujakin aina sanoo sitä, tai on sanonut usein, että kun me ajatellaan, että meidän pitää tehdä, niin me voitaisiin ajatella, että me saadaan tehdä tai me päästään tekemään. Niin ihan siis superpieni niin kuin asennemuutos. Mutta semmoinen, mitä me voitaisiin vaan puhua enemmän. Että meidän kulttuuri on niin hemmetin negatiivinen sille yleisesti usein monissa paikoissa. Ja se on vähän niin kuin coolia valittaa, että hitsi kun taas on niin paljon töitä ja hitsi kun taas väsyttää ja vähän selkäänkin sattuu. Niin ihan vaan, jos se ei olisikaan niin coolia, jos olisi coolimpaa puhua siitä, että miten siistiä tämä elämänpeli on. Joskus joku kaveri Henkka sanoi mulle lukiossa tälleen, että kun sä olit pelaat niin paljon näitä pelejä ja selität jotain, että miten sä siellä jossain roolipelissä menit jo pelosten maailmana. Miksi sä teet niin tässä oikeassa maailmassa noita juttuja? Niin se oli tosi hyvä pointti. Ja tälläkin hetkellä niin mä huomaan, että niin kuin mä pelaan tietynlaista peliä. Mä haluan koko ajan muuttaa tätä maailmaa. Niin kuin koko ajan. Että jos sä niin kuin näet mua jossain, niin mä oon muuttamassa tätä maailmaa. Jos mä en ole tekemässä mitään, jos ei mitään tapahdu, sit mä otan niin kuin kännykän ja rupean niin kuin siellä muuttaa maailmaa, vastaa ihmisten kysymyksiin tai jakaa jotain postauksia eteenpäin. Ja se on mulle usein jopa aika rentouttavaa. Tai sitten jos mä lähden vaan luontoon, niin mä lähden sellaisten kavereiden kanssa, kenen kanssa me voidaan niin kuin tehdä tollaisia juttuja. Ei välttämättä koko aikaan, mutta siis, että sekin niin kuin tähtää siihen. Ja sitten mä huomaan, että jotkut ihmiset ympärillä, ne tekee ihan muita asioita, niin sitten huomaa, että ne ei ole löytänyt sitä niiden ikigaita tai sitä self-actualizationia vielä. Et esimerkiksi toi Ben Greenfield sanoi näin, että kun on tutkittu, että oliko se niin, että olisiko vaikka yli 40 tai yli 50 tuntia, jos teet töitä viikossa, niin silloin sä et enää menesty sen paremmin. Mutta hän itse tekee joku 100 tuntia viikossa, koska se on se hänen elämä. Se on se, mistä hän tykkää. Ja hän viittasi jonkin semmoiseen tutkimukseen, että jos joku ihminen on niin kuin self-actualized, eli se tekee asioita, mitä se niin kuin oikeasti rakastaa, ja mikä on sen lifestyle, mitä se niin kuin muutenkin tekisi ilmaiseksi, niin sit sä voit tehdä niin kuin ihan koko ajan periaatteessa töitä, ja sä oot vähemmän onnellinen siinä. Nice, aika täydentää huikea vastaus. Joo, eli sä voit niin kuin elämässäsi valita, minkälaisen avatarin sä haluat ottaa. Vähän niin kuin vaikka jos haluat James Bond Secret Mission, niin sä voit kehittää itseäsi vaikka siihen suuntaan tai mitä tahansa. Eli sä voit itse kehittää susta just semmoisen niin kuin tyypin sun omalle pelille, kun sä haluat. No joo, ja sitten lisäksi tämä yhteiskunta palkitsee sitä äärimmäisen paljon, että mitä e-sports-urheilijoita ei nyt varmaan vielä ihan hirveästi tueta, en tiedä miten se on, mutta tämmöinen elämän niin kuin oma e-sports-urheilu, niin verottaja ihmettelee, kun mä en maksa veroja, kun kaikki, mitä mä ikinä käytän rahaa melkein, niin menee vähennyksiin, koska se kaikki liittyy oikeasti niin kuin siihen, mitä mä teen. Niin sekin on semmoinen aika siisti ajatus, että mun mielestä se on vähän vanha-aikaista jotenkin silleen tehdä jotain niin tylsää työtä, että siitä ei ole oikeasti kiinnostunut ja haluaa mieluummin niin kuin käyttää aikaa ja omaa tarmoa ja omaa huomioon, omaa kapasiteettia hirveän paljon muihin asioihin. Jos me menen pelaan tennistä, niin se on bisnestennistä. Nice, hyvin sanot. Mitä sä oot mieltä sitten, että jos miettii ihmisiä, jotka kysyy, että no joo, on tää sulle mahdollista, mutta ei mulle, niin mitä sä sanoisit esimerkiksi ensinnäkin siihen, että miksi ihmiset tekee usein niitä asioita, kun ne tekee, että miksei ne lähtisi pelaa rohkeasti oman elämän peliä? Näetkö siihen jotain syytä?
No siis ylivoimaisesti isoin syy ilman muuta kaikkiin tämmöisiin miksi-kysymyksiin silloin, kun ihmetellään, että miksi ihmiset tekee asioita, mitkä ei ole heille eikä millekään niin välttämättä eduksi. Siis paljon ihmiset tekee hyviäkin asioita, mutta silloin kun sä näet, että ihmiset jostain syystä tekee niin kuin outoja asioita, niin se syy on aina konformismi, että mehän ollaan sosiaalisia olentoja. Eli jos sä oot elänyt jossain tuhansia ja tuhansia vuosia sitten jossain 50 hengen pikkukylässä tai jossain Virkkoheimossa tai missä ikinä, niin sä oot tasan tarkkaan tiennyt, miten käy, jos sä joudut epäsuosion. Ja sä et ole halunnut ottaa selvää. Sä oot kuullut ihan tarpeeksi tarinoita, mitä niille on käynyt, jotka on kuollut yksin siellä jossain virkossa tai jäänyt jonkun suden suuhun, kun ei ollut yhteisö ympärillä. Me ihmiset tarvitaan toisiamme. Me ollaan niin kuin aina tarvittu toisiamme. Ja ehkä se on tehnyt meistä niin kuin jollain tavalla, no joku sanoo luomakunnan kuninkaita, en tykkää sitä ajattelusta, mutta siis kuitenkin, että se, me ollaan saatu kuitenkin kaikenlaista tälle aikaan nimenomaan yhteistyöllä. Ja se on meissä tosi syvällä se vaisto, että oma sydän sanoisi näin, tekisi mieli tehdä noin, mutta älä nyt hemmetti niin rupea riskeeraa sitä. Mutta sitten taas tänä päivänä me eletään ihan toisellaisessa maailmassa. Me eletään yhtäkkiä sellaisessa maailmassa, että täällä Helsingissä, jos mä nyt mokaan itteni Mikko Kempen silmissä ihan täysin, mulla on niin kuin joku outo kravatti tai outo paita, liikaa raitoja, liian vähän raitoja, mitä ikinä. Ja sitten Mikolla jää hirveän huono fiilis siitä ja se kertoo kaikille sen kaveripiirissä, että Olli ei ole enää cool, koska sillä oli ihan väärämerkinen kravatti ja ihan väärämerkinen koukosvesi ja hiuksetkin hölmösti tai, ja se puhuu ihan hassuja. Ja vitsi, että mä tykkään yhtään, nyt ei olla enää Ollin kavereita, niin sitten en mä jää sekuntikaan miettimään sitä, en usko, että Mikko tekee näin, mutta vaikka tekisi, niin mua ei silti pelota se, koska täällä on vaan niin paljon eri piirejä ja sä voit tehdä vaikka somea ja sä voit sinne laittaa itsesi just sellaisena kuin sä oot ja sitten ne ihmiset, jotka syttyy suhun just sellaisena kuin sä oot. Ja kun sä kasvat vielä enemmän niin kuin kohti omaa itteesi, niin samaan aikaan niin kuin ihmiset sun ympärillä, tai siis sellaiset ihmiset, jotka tukee sitä sun kasvua, voi tulla sun elämää. Niin toi on se syy siihen, miksi ihmiset, että jos olisi sellainen yhteiskunta, missä on hirveän isona muotina vaan niin kuin olla negatiivinen ja valittaa, niin silloin melkein kaikki lähti siihenkin muotiin mukaan. Ihmiset lähtee niin kuin ihan mihin tahansa muoteihin mukaan. Ja mä näen sitä ihan hullun paljon edelleen, kun mä pyrin niin kuin mentoroimaan ihmisiä. Mä oon tykännyt tehdä sitä siitä, kun oon itse alkanut ylipäänsä tehdä jotain. Mulla on paljon mentoreita ja mä haluan mentoroida muita. Niin sitten toi on aina semmoinen isoin aihe, kun mä mentoroin muita, niin on just se, että jätä jo noi ihmiset, jotka ei edes tykkää susta. Jätä jo noi ihmiset, jotka ei edes välitä susta. Jätä noi ihmiset, jotka yrittää vaan pitää sua paikalla niiden omien epävarmuuksien takia. Jätä noi ihmiset, jotka ei anna sun kasvaa. Ja rupee hengaamaan meidän kanssa, jotka innostutaan kaikista ihmeellisistä erilaisista eri värisistä jutuista ja halutaan koko ajan oppia lisää. Joo, tosi hyvin kiteytetty ja sanottu. Olen kyllä ihan samoilla linjoilla tuossa ja muistan itse asiassa, en tiedä muistaako Olli, milloin me tavattiin ensimmäistä kertaa. Okei, Foodinin kokosvesi. En tiedä muistako, milloin me tavattiin. Mä muistan, kun mä tulin siis Jenkestä silloin joskus 10 vuotta sitten takaisin tänne Suomeen ja sitten aloin etsiä kans niin kuin heti kaikkia mielenkiintoisia tyyppejä. Ja sitten mä en muista ihan tarkkaan, että miten sä tulit eteen, mutta joku sanoi, että ei sun pitää Kemppe seurata Olli Postia. Ja sitten mä aloin seuraa ja mä olin silleen todella positiivisella tavalla yllättynyt, että joku osasi oikeasti niin kuin rohkeasti puhua siltä, mistä hänestä tuntuu ja laittaa ajatukset someen ja jne. Että siitä niin kun sitä on tietyllä tavalla todella mahtavaa seurata ja sä oot silleen pioneeri, että sä rohkeasti kerrot asioista niin kuin sä ajattelet siinä hetkessä. Ja sitten mä muistan, kun me tavattiin, mä muistan sen selkeästi, että tähän tulee vaan tälleen niin kuin pointtina tähän, että kuinka sä olit jo silloin monta vuotta sitten kulkemassa omaa polkua. Me oltiin Dagmarin lähteelle menossa ja sitten tuli yksi kaveri ilman kenkiä siellä avojaaloa vastaan jossain metsässä. Sitten mä ajattelin, hemmetti, onko toi se postin kaveri? Ja siinä me tavattiin. Oho, mitkä nämä on? Nämä on mun kengät, mutta niin silloin me tavattiin ekaa kertaa, niin miten sä sanot, että jos jollakin on niinku palo esimerkiksi, että ne kokee tämän vaikka podcastin jälkeen, että hetkinen, mä haluaisin tehdä jotain enemmän, mä haluaisin kuunnella enemmän sitä ääntä, joka lähtee mun sisältäpäin kenties. Ja niin miten sulla esimerkiksi, missä kohtaa sä havahduit siinä sun oman tarinan niin kuin, ja matkan aikana, että sulla tuli jotain niin kuin hetkinen fiiliksiä tai sä aloit kyseenalaista omaa toimintatapaa tai millä tavalla sulla alkoi ja lähti tää niin kuin sun matka, että sä lähdit rohkeasti ja mistä se johtui ja mitä siihen kuuluu? No mulla on aika selkeä vastaus tuohon, eli karaokesta. Eli mä jo ihan pienet yksin laulaa, sitten tuli joku yläaste ja tällaiset ja pelkästään homot laulaa tälle, niin kuin, että se ei ollut enää kovin kivaa ja kaikki tommonen jäi just sen konformismin takia ja sit myöhemmin tuli vähän takaisin ja mä muistan, mä kävin jossain Taimaassa, niin siellä jengi fiilasi, että pystyi mieskin laulaan sellaisia sentimentaalisia slovarilauluja, balladeja ja kaikkea tällaista ja vitsi, tää on hauskaa ja sit löytyi jotain, joku kaveri, jonka kanssa pystyi vähän Suomessakin
pikkusen tekemään sellaisia, mutta sekin jäi silleen, mutta sitten mulla oli tosiaan niitä MS-ongelmia tälle, mutta sitten kun aloin päästä takaisin elävien kirjoihin, niin se karaoke oli yksi semmoinen, mikä alkoi tulla 2006 vuonna silleen takaisin. Mä rupesin vaan käymään ihan sama missä jossain Rantakylän tai Joensuun lähiöpubeissa, missä vaan milloin sattui olemaan joku auki. Ja mä olin ollut tosi omassa kuoressa, mä olin vaan itse yrittänyt niin kuin parantua ja mä en ollut todellakaan panostanut mihinkään muuhun, en vaatteisiin, en sosiaalisuuteen, ei mitään tällaista, mutta oli sitäkin isompi kaipuu, varsinkin kun alkoi vähän sitä elinvoimaa ja tulla takaisin, niin kaipuu niin kuin, siis yhteyteen toisten ihmisten kanssa ja kaipuu myös kosketukseen, myös rakkauteen, kaikkeen tämmöiseen, mikä oli jäänyt ihan täysin, kun oli itse niin huonossa kunnossa ja silleen. Ja sen laulun kautta se oli ainoa, missä mä sain välillä kokea semmoista, että toiset niin kuin tykkää siitä, miten mä oon, miten mä esiinnyn. Ja sitten mä näin semmoisia unia, että mä osasin lentää ja sitten mä yritin näyttää kavereille, että mä osaan lentää ja se ei ikinä lähtenyt mihinkään, sinne nauru mulle. Ja se lentäminen oli niin kuin metafora sille laulumiselle tai mille tahansa semmoiselle jutulle, minkä mä vaan niin kuin pystyn tekemään ja jengi on silleen, että wow. Mä saatoin saada jossain rappukäytävässä, se äänen tulee silleen tosi hienosti, että olin ihan niin kuin superliekeissä. Ja sitten yritin saada se vaikka nauhalle. En saanut, meni väkisin yrittämiseksi, katso se taika, en pystynyt lentämään. Sitten ehkä saatoin saadakin lopulta. Ja sitten saatoin jopa pystyä tekemään sen kaverit edessä, jopa siellä karaokessakin lopulta silleen, että ainakin välillä saattoi mennä ihan hyvin, mutta aina ei. Ja sitten mä mietin, miksi se välillä menee hyvin, miksi välillä ei. Niin sitten mä tajusin, että jos mä vaan niin kuin valkkaan sellaisen biisin, mihin mulla just nyt on intohimo laulaa, niin sitten mä saatoin saada vaikka puoli tuntia tai vaikka tunnin niitä, koko ajan vaan selasin niitä listoja aina biisien välilläkin ja sitten taas puolen tunnin tai tunnin päästä pääsee uudestaan laulaa. Ja sitten usein mä kävin vielä sitten sanoin sille karaoke-pitäjälle, että hei, voinko mä vielä vaihtaa, että mä sittenkin löysin vielä paremman biisin. Et joku semmoinen biisi, mikä liittyy johonkin tunteeseen mulla sillä hetkellä elämästä, johonkin mitä mä oon miettinyt tai jotain, mitä mulla on niin kuin sydämellä ja mä haluan ilmaista sen. Että se ei lähtenytkään niinkään just siitä meidän toisten miellyttämisvaistosta, vaan se lähti siitä itse ilmaisusta, että mä löysin jonkun niin voimakkaan tunteen, että se on vielä isompi kuin se halu miellyttää toisia. Ja sit mä aloin ottaa sellaisen asenteen, että nyt kun mä menen tonne ja se kestää vaikka 4 minuuttia se biisi, niin mä en ajattelekaan sitä silleen, että tai en keskitykään siihen, että toivottavasti se ei mene huonosti, toivottavasti se menee hyvin, toivottavasti nää ei vihaa mua, toivottavasti nää tykkää musta, vaan keskityn vaan siihen. Okei, tosi voimakkaasti vaan opetin omaa mieltä keskittyyn siihen, että nyt toi 4 minuuttia mä aion nauttia tästä ihan hiton täysillä. Ja silloin mä huomasin, että jos mä nautin ja mulla on kiva, jos mulla on semmoinen biisi, minkä mä haluan niin kuin laulaa todella, ja sit mä todella keskityn nauttimaan siitä ihan täysillä sit koko tilanteesta, niin silloin muillakin on hauskaa. Silloin yleisökin nauttii ja sit ne lopulta jopa tykkää musta. No, sit mä opin vielä sen, että jos mä tykkään laulaa vaikka suihkussa, niin se on ihan kivaa. Jos sä tykkäät jostain ja sit sä teet sitä isommin tai julkisemmin, niin tuleeko siitä nautinnosta pienempää vai isompaa? No isompaa, tai siis mikä tahansa tunne sulla siihen liittyy, niin silleen sä saat, kun sä niin kun nostat panoksia, niin sä saat väännettyä sitä sen tunteen tai vaikka nautinnon volyyminappulaa isommalle. Niin mä aloin tavallaan hyödyntää sitä meidän konformistista mekanismia, sitä, että me halutaan miellyttää toisiamme ja pelätään, että joku hylkää meidät. Niin mä aloin sitä niin kun siitä tulevaa panosta hyödyntää siihen, että se mun nautinto on vielä voimakkaampaa. Ja sitten monissa, kun mä oon kuunnellut kaikenlaisia itseskehittämiskuruja ja muita, niin hirveän monet sanoo, että tai semmoinen yleinen teema on tavallaan toisella se, että live in your own reality. Niin toi oli semmoinen, että tossa mä vähän niin kuin sain kräkättyä sen. No siitä on sitten seurannut se, että sitten kun mä oon tehnyt kaikkea muutakin julkisesti kuin laulanut karaoke Joensuun lähiöpubeissa, niin sitten friendit vieläkin on silleen, että Olli, niin kuin, että, siis me taas puhuttiin friendin kanssa tuosta sun somesta, tuosta Ollin somesta, että se on niin kehitysvammameininki, se on niin keharimeininki, siis eli, että tyyppi menee autokaupoille ja pistää jotain gangsterappia soimaan taustalle. Ja sitten joku someammattilainen voisi kysyä multa ja varmaan miettikin, että miksi sä noin teet, mikä toi sun strategia niin tuossa on. Niin siinä on vaan yksi strategia, se on ainoastaan itteni viihdyttäminen. Silloin kun sä viihdytät itteesi ja viihdyt, niin silloin kaikki sujuu. Ja silloin sä nautit tästä pelistä. Ja sitten taas ne ihmiset, jotka ei uskalla tehdä asioita itsensä viihdyttääkseen, niin ne on aina paskana siitä, kun joutuu tekemään asioita. Eli toi on se niin elämän salaisuus tälleen pähkinänkuoressa. Viihdytä itteesi. Joo, tosi oivallisia hyviä pointteja. Tuossa tulee, niin kuin, että noi on niin kuin tietyllä tapaa, kuulostaa yksinkertaiselta, mutta se niinku syvällisyys tuossa ideassa, että sä meet niinku sitä kohti, mikä tuntuu hyvältä. Että sä opit niinku kalibroimaan sun omaa elämän peliä ja matkaa sillä tavalla, että sä niinku yhä enemmän ja enemmän kuuntelet sitä sisäistä ääntä, sitä fiilistä, mistä tulee hyvä olo. Ja se, niinku, siis huumorin ääntä käytännössä. Huumorin ääntä, okei. Okay. Mikä on mun mielestä niin absurdin hauskaa, että mä haluan tehdä sen. Okei. Okay.
Joo, todella. Mä samaistun tuossa siinä mielessä, että mä muistan esimerkiksi itse, kun mä aloin miettiä, että pitäisikö nyt alkaa tanssia salsaa, että mä painin sata kiloista äijän kanssa, pari metristä äijän kanssa korjalla ja sain välillä kyynärpäästä naamalle, ja sitten oli vieressä parketilla pari kaunista kolumbialaista tyttöä ja salsamusiikki soi, ja sitten mä kuulin ne rytmit ja se oli ihan eri kulttuuri kuin Suomessa, ja mä olin, että hei vitsi, tuleepa jotenkin tosi siisti fiilis tästä musiikista ja tästä ideasta. Ja sitten mä aloin tanssia ja mä muistan, kun oululaiset kaverit oli sillä, että Kemppe, mitä sä nyt teet sillä rapakon toisella puolella, että tuuhan nyt takaisin tänne Ouluun, että sulhan niin kuin näyttäisi olevan aivan liian hauskaa tuolla. Et siinä mielessä samaistun, että toi on hyvä. Miten sitten miten sä siitä sitten, niin kuin, että toi on kuitenkin vielä siinä mielessä semmoinen steppi, minkä jokainen varmaan voi ymmärtää tietyllä tapaa, että hetkinen, okei, nappaanpa tosta kiinni, että alanpa tehdä enemmän niitä asioita, missä mulla tulee hyvä fiilis ja huumori. Niin miten sä siitä konvertoit esimerkiksi ihan vaan niin kuin vaikka sun bisneksen, niin kuin, että sä aloit itse asiassa tehdä rahaa tällä sun hauskanpidolla. Miten tää on niin kuin mahdollista? Joo, no toi tommonen itsensä viihdyttäminen, niin se toimii samalla myös screenausmekanismina. Eli jos mä haluan vaikka rekrytoida ihmisiä, niin mun pitää screenata niin kuin jyvät akanoista. Mm. Mutta sama juttu ihan kaikessa, liian monet ihmiset vaan elämässä niin kuin ajautuu tilanteisiin ja ottaa vastaan, mitä elämä tuo. Ei kannata. Että jos elämä tuo sulle 100 työnhakijaa, niin älä ota 100 työnhakijaa. Tai älä ota niistä ensimmäistä. Paitsi jossain tapauksessa tietenkin, jos se nyt sattuu olemaan tosi hyvä ja sulla on hyvä fiilis ja intuitio siitä. Mutta kannattaa olla granttu ja kannattaa altistua monille vaihtoehdolle ja valita. Kannattaa oppia valitsemaan tarkemmin. Mutta silloin tuollaiset automaattiset screenausmetodit, kuten vaikka hulluttelu, niin se automaattisesti karsii kaikki ankeet ihmiset pois sun läheltä. Ja esimerkiksi somessakin, niin mulle saattaa joskus tulla ilkeitä kommenttia, niin mä heti estän, koska mä tiedän, että tää on semmoinen ihminen, että tästä ei tule ikinä ole mulle mitään hyötymään. Mun elämä on parempaa, jos tää ei niin kuin tule lähelle. Eli silleen kun mä oon hullu ja sekasi ja crazy ja mulla on liian hauskaa ja mä rikon normeja, niin silloin just kaikki ihmiset, jotka on ei pelkästään, että ne on epäluovia, vaan että ne jopa vihaa niin kuin luovuutta ja vihaa kehitystä ja vihaa kokeilua ja vihaa kaikenlaista niin kuin hulluttelua, niin ne niin kuin joko ne pysyy poissa tai sitten jos ne meinaa tulla lähelle, mä näen heti siitä energiasta, että sä et enää ikinä pääse mun lähelle. Niin toi on sellainen nimenomaan vastauksena tähän bisnekseen, että mun on helppo nykyään tähän bisnestä, koska mun elämässä on ihan järkyttävän paljon ihan käsittämättömän hyviä tyyppejä. Ja ne keskustelut, miten pääsen käymään, ne on niin järkyttävän upeita. Ja tällä hetkellä mä oon niinku töissä 3 eri firmassa, jotka mä oon valinnut niinku ihan valtavasta projektien tungoksesta, niinku 3 ihan parasta. Ja mä oon pystynyt koko ajan tarkentamaan mun kriteerejä. Siis ne on mulla kännykässä tai tuolla muistiossa niinku ylhäällä sellaiset niinku kriteerit, että mihin mä en enää suostu. Ja se on tosi kranttu se lista. Ja normi ihminen katsoisi, että ei kukaan voi olla noin kranttu tai hyvä se on sun sanoa. Mutta että kaikissa on kyse vaan ihmisistä, siis markkinoissa ja niin kuin rahassa ja bisneksessä on kyse vaan ihmisistä. Niin kuin, että sä et ole ikinä saanut, no okei, sä saat seinästä rahaa, mutta sekin oikeasti on tullut ihmisiltä. Niin kuin, että kaikki raha, mitä sulla on ikinä tullut, se on tullut jollain tavalla niin kuin ihmisiltä. Sitten ajatellaan silleen, että okei, pitää oppia sosiaalisia taitoja, pitää oppia niin kuin taitavasti niin kuin käytössäännöissä ja kaikkea tämmöistä. Mutta mua on paljon paremmin palvelus, ei niinkään se fitting in, vaan se standing out. Ja sitten just se, että mä tunnen nykyään niin hyviä tyyppejä, että en tarvi niinku itse osata enää hirveästi mitään. Että niinku jos joku asia halutaan toteuttaa, halutaan vaikka uudistaa Suomen valmisruoka-alaa, niin sitten otetaan vaan huipputyypit ja sitten vaan tehdään se. Joo. Ja sitten taas, jos jää hengaamaan sellaista ihmisten kanssa, jotka ei pysty niinku ajattelemaan outside the box, niin nykymaailmassa, missä maailma ja markkina muuttuu hirveän nopeasti, niin sellaiset ihmiset jää jälkeen. Ja ne jää johonkin vanhoihin organisaatioihin tekemään asioita, mistä ne ei tykkää. Ja ihmettelemään, että kun miksi täällä pärjää tollaiset tyypit, jotka on parempia valehtelemaan kuin muut. Niin että jotenkin se siisti elämä löytyy ihan muualta tänä päivänä kuin sieltä niin kuin pelokkaasta suunnasta. Mm. Ja myös niin kuin paras bisnes löytyy. Ja mäkin nykyään sanon niin monille kavereille just sitä, että kun joku vaikka frendi kysyy multa, että mitä sä oot tehnyt tänään, niin no mä autoin ton ison firman ja hyvää tekevän firman niin kuin johtaja ihan tälle ilmassa jossain terveyskysymyksissä, että mulla meni puoli päivää siihen. Ja sitten mä niin kuin toinen vähän silleen, että eikö sulla ollut oikeita hommiakin, niin sitten mä sanoin silleen, että niin kuin kaikessa bisneksessä ja menestyksessä niin ihan hulluna tärkeämpää kuin mikään muu on se suhdetoiminta. Ja suhdetoiminnalla en tarkoita sen pinnallista versiota, että mennään johonkin tapahtumaan, jaetaan 1000 käyntikorttia ja jee, verkostoiduin, vaan nimenomaan sitä, että sä oot päässyt demonstroimaan hyville tyypeille, joita sä arvostat. Sun arvoa ja parhaiten sä demonstroit sun arvoa antamalla sitä, niin että se toinen niin kuin saa jo sitä. Eli että mä teen tosi paljon niin kuin ilmaiseksi duunia niiden ihmisten eteen, ketä mä arvostan, ketä mun elämässä on. Jos heillä on joku tarve, johon mä pystyn auttamaan, niin sit mä tosi paljon, niin voi olla, että vaikka puolet mun työajasta menee ihan vaan sellaiseen. Tai esimerkiksi eilen yksi
yksi tyyppi, jota mä en ollut ennen nähnyt. Mä kutsuin sen tonne, kun me oltiin maistettaan ketokamuja. Ja mä fanitan hänen YouTube-videota, katon ne aina. Tosi hyvää settiä niin kuin just terveydestä ja henkisyydestä ja kaikista tämmöisestä. Ja näen siinä paljon niin kuin itteeni joskus yli 10 vuotta sitten, kun aloittelin. Niin mä mielellään niin kuin haluan, että hän saa niin kuin parasta tietoa ja parasta tukea siihen, mitä hän tekee, koska mä tiedän, että se on hyväksi maailmalla ja näin. Niin sitten mä vaan niin kuin ostin hänelle jollain 150 kaikkia sellaisia tuotteita, mihin mä toivon, että hän tutustuu ja sanoi just, että sun ei todellakaan tarvitse postaa näistä mitään, että se ei ole niin kuin yhtään tämä pointti, että mä en halua sillä lailla yrittää millään tavalla vaikuttaa hänen sisältöön, vaan mä haluan niin kuin tukea hyviä juttuja, mä haluan tukea hyviä tyyppejä. Se on se peli, mitä mä pelaan. Ja silloin bisneksestä tulee hullu helppoa, kun sulla on niin paljon ihmisiä, joihin sä et ole verkostoitunut, vaan sulla on niin kuin rakkaita ystäviä, jotka sattuu olemaan vielä ihan niin kuin tosi hyviä siinä, mitä ne tekee. Joo, tosta mulle tulee niin kuin seuraavaksi mieleen toi, että kun sä puhut niin kuin tosta vaikka, että joo, no viihdyttää vaan itseä, että siinä saattaa joillekin korvaa särähtää silleen, että no joo, eihän tossa ole sitten mitään merkitystä, mutta mitä mä näen niin kuin sun tekemisessä kuitenkin, että siinä mielessä sä myös, miten mä sanoisin, kiteyttäisin, että sä löydät myös asioita, mitkä samalla on tosi merkityksellisiä, eli sä haluat tukea hauskalla, hyvällä, huumorisella tavalla myös semmosia asioita, mitkä niin kuin vie yhteiskuntaa positiivisella tavalla eteenpäin ja ihmisiä ja tuo niin kuin lisäarvoa ihmisille jne. Niin mitä sä oot mieltä tosta niin kuin, että tasapainosta tavallaan, että joskus jotkut kokee, että okei, pitää uhrata tämän merkityksellisyyden eteen. Että voiko sä niin kuin oikeasti saada kakun ja syödä sen kanssa ja pitää hauskaa ja tehdä merkityksellisiä asioita? Siis älyttömän hyvä kysymys ja tohonkin, jos sitä katsoo tälleen tästä niin kuin normimaailman perspektiivistä, niin se tuntuu ristiriidalta. Se kuulostaa ristiriidalta, että miten nämä yhdistää. Sitten jos miettii elämää just pelinä, niin mikä on pelin tarkoitus? No, pelin tarkoitus on ainakin nauttia siitä ja sitten totta kai myös pelastaa se maailma niin, tai jotain. Et mä oon pelannut vaikka joskus lukioaikana jotain Baldur's Gate, tällaista roolipeliseikkailupeliä, missä sä lähet sieltä pikkukylästä ja sitten sä lähet suorittamaan jotain tehtäviä, tapat vähän jotain monstereita siinä ja kerät jotain kultajuttuja ja sitten aina pääset niinku eeppisempiin ja eeppisempiin seikkailuihin ja lopulta niinku tyylin pelastaa se maailma jolta ihan hullulta pahuudelta tai jotain tällaista. Niin jos mä pelaan sitä peliä, niin eihän kukaan niinku pakota mua silleen lähteen sieltä kylästä. Et kun, jos ajatellaan, että pelin tarkoitus on niinku itsensä viihdyttäminen, niin eihän itsensä viihdyttäminen ole vaan sitä, että on siellä kotikylässä, ei tee mitään ja sitten nauriskelee yksin. Sitähän se ei ole, vaan itsensä viihdyttäminen on just sitä pelaamista. Ja mikä on kaikkien niinku merkityksellisten pelien juoni? No se on joku merkityksellinen asia, että sä lähdet tekemään jotain merkityksellistä questia. Aluksi sulla ei ole mitään supervoimia. Aluksi sä voit ehkä vähän kötistää jotain pikkuyrkkejä tai jotain tällaista. Ja sitten kun sä etenet siinä, sä saat lisää kokemuspisteitä ja kaikkea jotain sun ominaisuudet kehittyy ja ehkä vähän kultaakin tulee lisää ja sit sä voit suorittaa eeppisempiä questejä ja se ei niinku käy tylsäksi missään vaiheessa. Niin toi on niinku, että pelinäkökulmasta sitä ristiriitaa ei ole olemassa, koska se, että sä teet täällä merkityksellisiä asioita, niin sehän on parasta viihdettä, mitä elämässä niinku voi kokea. Joo, erinomaisesti sanottu. Tsekataan vielä, joo, kaikki toimii hyvä. Mä teen tästä, joo, näin. Niin mitäs sitten, tästä tulee mieleen seuraavaksi se, että mistä tuota merkityksellisestä projektista saat seuraavaksi? Nytten tällä hetkellä esimerkiksi fiiliksissä tai onko sulla semmoisia niin kuin NS-projekteja, pelejä, mistä sä oot fiiliksissä, mitä sä haluaisit viedä? Tai jos sä saisit, niin kuin, tai niin kuin sulla onkin tämä peli hallussa, niin näetkö sä tässä niin kuin yhteiskunnassa, maailmassa jotain tai Suomessa jotain semmoisia asioita, mihin sä haluaisit esimerkiksi apua tai ihmiset näkisivät sen merkityksellisenä tai haluaisit tukea tai haluaisit, että enemmän ihmisiä niin kuin lähtisi tukemaan tai onko sulla itsellä jotain semmoista tällä hetkellä? Mä tiedän, että superfoodit esimerkiksi on ollut, niin ehkä sä voit puhua niistäkin. Joo. Semmoinen asia. Joo, no siis se elämänpeli, jos sen koko juoni on niinku pelastaa maailma, tai ainakin yrittää ehtiä, katsoa, mihin ehtii tässä, miten pitkään saakin elää ja silleen. Mutta se on niinku hyvä sisältö tälle elämälle, niinku pyrkii tähdätä sinne ja koko ajan ymmärtää paremmin sitä, että mitä se niinku voi olla. Ethän se siinä pelin alussa edes tiedä sitä koko juonta, mutta se selviää matkan varrella. Mutta sitten se tietenkin koostuu tämmöisistä niinku osa- tai alakuesteista, että okei, käy suorittamaan tuommoinen tehtävä, saat siitä vähän kokemuspisteitä ja ehkä vähän kultaa ja silleen jonkun uuden miekan ja näin. Niin sitten tällä hetkellä niitä semmoisia selkeämpiä alakuesteja, mihin mä oon suostunut lähteä mukaan, mitkä täyttää kaikki mun kriteerit, että ne todella kasvaa, ne vaikuttaa isosti, ne korjaa jonkun tärkeän pullonkaulan, ne niin kuin aloittaa jotain tosi isoa, missä muutkin voi tulla perässä, jne, niin sun huipputyyppejä, bla bla bla. Niin kyllä toi niin kuin puhdistamo on edelleen sellainen, missä mä vaan niin kuin huomaan olevani eniten täpinöissä, kun on yleensä tiistaisin puhdistamopäivä, siinä voi olla tuota kehityspalaveri, voi olla markkinointipalaveriikin ja sitten kaikki se keskustelun taso, mitä mä kuulen ympärillä, en mä kaikista aina samaa mieltä, välillä tulee ihan hullu vääntöä niin kuin jonkun toimarin kanssa, että ollaan niin kuin eri mieltä, mutta molemmilla on ihan perusteltuja näkemyksiä ja sitten siitä vääntämällä syntyy jotain ja eikä siinä todellakaan niin kuin, en mä
Et siellä ei ole aina kaikki hyvin, mutta niin se osaamisen määrä, mitä siinä huoneessa on, niin se on niin älytön. Ja se keskustelun taso ja sitten miten niitä asioita niin selvitellään, niin se on kiinnostavinta peliä mitä tällä hetkellä. Mutta sitten, no, toi kyllä esimerkiksi tänään on käyttänyt aikaa lähinnä vaan tuohon ketukamuun, koska se on niin kiehtovaa, mitä nyt sen ympärillä tapahtuu. Että, joo, siis että jos niin ajattelee, että on lähtenyt tämä tämmöinen kulttuurimuutos, jos se on niin iso osa sitä koko elämänpeliä meikällä, että tämä koko ruokakulttuuri on ollut tosi huono ja terveyskulttuuri on ollut tosi hankala. Ja mäkin olen ollut niin sen uhri ja kokenut sen. Mä halunnut muuttaa sitä. Ja sitten on tullut jotain erikoisia goji-marjoja tai jotain tämmöisiä. Ja sitten, että jos saataisiin valmistuotteet, jos saataisiin niin yhdistelmätuotteet, se olisi parempi. Ja pikkuhiljaa on saatu niitä. Ja sitten lopulta Puhdistamo on lähtenyt tekemään näitä niin valmis juomia, että Red Bullin sijaan voit ostaa ihan yhtä helpon, ihan yhtä valmiin, mutta vaan paremman energiajuoman. Tai kokiksen sijaan Cola Kombuchan, että se on ollut sit niin seuraava askel. Nehän on ollut superisoja hittituotteita. Mutta sitten valmis ruokapuoli, niin sitä ei ole kukaan lähtenyt tekemään. Sitä on puhuttu paljon, mutta mäkin olen yrittänyt niin lobata sitä ideaa monien firmojen kanssa. Moni muukin on yrittänyt, mutta kukaan ei ole lähtenyt siihen. Ja meillä poliittisella rahalla lobata, eikö niin? Joo, ja ihan millä vaan. Ja. mutta et sitten jotenkin tosi vahvana on ollut tällä ravitsemusalalla ja myös niin kuin kauppiaiden keskuudessa ja joka paikassa on ollut hirveän vahvana se, että suomalaiset ei vaan suostu maksamaan ruoasta. Ne ei vaan suostu. No, sit superfoodit yhtäkkiä maksaa 10, 20, 30 kertaa enemmän per kilo ja ne onkin se kaikista nousevin kategoria. Mutta silti vielä edes ne superfood-firmat ei ole uskonut, että voitaisiin ottaa se seuraava looginen askel, eli tehdä helpoksi myös se seuraava, niin kuin vielä isompi kategoria. Eli kaikkihan me syödään, tai melkein kaikki me syödään paljon, jopa enimmäkseen valmis ruokaa, useimmat meistä. Ja siihen on ihan hyvät syyt, että ei kellään nyt ole, tai siis kaikilla on paljon käyttöä niiden ajalle. Ja jos ruoasta pystyy säästämään tai mistä tahansa, niin ainakin me ollaan totuttu säästämään ruoasta myös aikaa ja vaivaa. Mutta tosiaan ketokamussa me ollaan nyt sitten, tai siis tajuttiin vaan viime vuonna, että tämä on pakko tehdä nyt niin kuin omalla, tähän pitää perustaa uusi firma, jotta tämä lähtee eteenpäin. Ja ihan sama mitä ketokamulle käy, mutta sitten ainakin me pystytään näyttämään nyt se, että kyllä suomalaiset, jotka on tottunut maksaa, niin kuin jostain ruiskeläpästä, onko se nyt euro vai pari tai en tiedä, niin ne maksaa yli 5 euroa ja jopa 10 tosi hyvästä valmisruoasta, mistä ei jää niin kuin huono olo. Eli se mun niin kuin iso quest tai yksi iso osa mun sitä koko questia on se, että kun tässä maailmassa ja varsinkin tässä Suomessa on ollut niin vallalla se semmoinen ajattelu, että laadulla ei ole mitään merkitystä, että on vaan kategorioita, kuten vaikka että omena ja sitten että pitää syödä näin paljon omenaa ja sitten ton verran kasviksia ja ton verran ehkä lihaa ja ton verran rasvaa ja näin, mutta ei puhuta siitä laadusta, ei niin kuin myönnetä, että sillä olisi mitään merkitystä ja sellainen ajatteluhan palvelee tiettyjen tahojen etua, että se palvelee ensinnäkin tiedettä siinä, että tieteen on vaikea tutkia laatua, niin no ei sitten tutkita sitä. Tutkitaan vaan määriä. Ja sitten se palvelee tietenkin just ruokateollisuutta, joka kuitenkin, jonka koko bisnesmalli on ollut se, että halpuutetaan ja tehostetaan ja sitten mainostetaan. Että se on niin kuin, tavallaan kellään ei ollut valittamista. Ja sitten iso media, niin ne saa hyvin rahaa siltä ruokateollisuudelta ja kaikki on ollut silleen ihan suht tyytyväisiä. Ja toisaalta lääkärikin saa palkkaa ja tälleen. Koko systeemi pyörii, raha liikkuu ja näin. Ja sitten taas tuommoinen niin laatuajattelu, niin se usein johtaa pidemmän päälle yksinkertaisuuteen. Että jos sun elämässä on laadukkaampia asioita, sä et tarvii niitä niin paljon. Ja se on tavallaan huono markkinoille. Ei se oikeasti ole huono markkinoille, mutta ajatellaan, että se on. Ja monet, jotka saa elantonsa sen huonon ylläpitämisestä tai tavalla tai toisella siitä, saa niin osansa siitä rahasta, mikä liikkuu niissä huonoissa jutuissa ja siinä niin paljoudessa. Ja siinä jatkuvassa hirveässä kulutuksessa, kun me kulutetaan itsemme ja maata ja rahaa koko ajan. Niin tavallaan moni niin pelkää sitä muutosta, vaikka se olisi pidemmän päälle niin kuin hyvä kaikille ja oikeastaan ainoa keino, miten maailmakin voi pelastua, että jos me siirrytään määrästä laatuun. Mutta että on vaan niin paljon vastustusta sille ja sitten se on niin kuin mun elämän pelin aika keskeinen pointti. Niin kauan kuin tarvii, niin käydä sitä taistelua tietysti mielellään positiivisilla keinoilla, mutta kuitenkin niin se on jännä, että niin moni luulee, niin moni on jotenkin ohjelmoitu ajattelemaan myös tällä alalla, että ei kukaan maksa enempää, koska ei sillä laadulla ole merkitystä. Ja nyt on niin siistiä, että ketokamun myötä me pystytään todistamaan niin kuin ihan kaikille, mahdollisimman näkyvästi, koko Suomelle se, että kylläpäs maksaa, että ruoatkaa tekee niitä laadukkaampia. Että täälläkin on niin paljon kaikenlaisia niin kuin valmisruokafirmoja Suomessa, ja ne ei vaan niin kuin uskalla. Ne luulee, että ainoa, miten voi pärjätä tuossa bisneksessä, on se, että pistää vaan niin kuin vielä enemmän maissitärkkelystä siihen veden sekaan kuin se toinen, ja sitten keinotekoista väriä, että keinossa on makuainetta, ja sitten joku 0,3% jotain punajuurta, ja sitten, että osta punajuurikeitto halvempi kuin toisella, ja näin. Niin siitä mä nautin aivan valtavasti, kun saa niin kuin joka päivä osoittaa. Niin, siis kun tyylin firman sisälläkin jengi epäilee, että voiko tämä olla näin. Sitten mä sanon niille, että joo, se on näin. Ja sitten kaikki näkee, siis firman sisällä se ulkopuolella ihan kaikkialla, että jes. Että niin kuin, siis,
että on ihan valtava kysyntä sille laadukkaammalle jutulle, ja sitten kukaan ei uskalla tarjota sitä. Ja nyt me oltiin ensimmäisiä, ja me ollaan hemmetin ylpeitä siitä ketokamusta. Me oltiin ekana, ja Ruohonjuuri oli eka, joka uskoi siihen kunnolla, ja lähti panostamaan, ja otti sen myyntiin. Ja ne loppu vähän yli vuorokaudessa, kun siellä firman sisällä tyypit oli huolissaan, että saadaanko me menee tämä eka erä, että ettei näitä niinku jää varastoon. Mutta sitten toisaalta, kun on kuitenkin sijoitusraha taustalla ja näin, niin ei se nyt kaadukaan siihen firma, vaikka ne heti meniskään. Mutta kuitenkin, niin tosiaan, no ensi kerralla tulee isompi erä ja sitten se kestää ehkä 3 päivää. Niin, ja sitten niille vielä, jotka ei tiedä, mikä ketokamu tai mikä ketokamu on, niin se on, just käytiin siis itse asiassa Ruohonjuuressa maistamassa, ja siis todella maukas tämmöinen valmis ateria, tämmöinen keitto, mikä on tehty siis huippuraaka-aineista, luomulaatuisesta kookosmannasta ja foodinin monista tuotteista, ja siinä on siis tehty niin kuin valmiiksi tämmöinen todella laadukas, ilman mitään lisäaineita, ilman mitään väriaineita, ilman mitään lisättyjä kemikaaleja, tämmöinen valmis ateria, mikä käyttää tämmöistä niinku ketosi ajattelua, että siinä on paljon rasvoja, hyvänlaatuisia rasvoja, ruokkii aivoja, ruokkii elimistöä, jne. Niin Olli just siitä puhuu, että hetkinen, että Suomessa ei ole vielä tehty tämmöisiä niinku huippulaatuisia valmisruokia, ja siitä on siis kysymys, ja kävi just testaa Ruohonjuuressa, ja oli kyllä todella maukas ja maistuva, että eka kertaa itsekin just testasin, ja sitten vielä tästä ehkä selvennyksessä, että tässä mielenkiintoista, että mä itsekin niinku hehkutan monia siistejä juttuja, ja tässäkään ei ole kyse mistään niinku maksetusta mainoksesta, että mun tietääkseni Ollikaan ei ole sillä lailla sinänsä mitenkään mukana siinä projektissa, että mä itsekin on niinku vuosikaudet jo ennemmin niin kuin vaan halunnut auttaa tämmöisiä projekteja, että mullakin on omat bisnekset ja projektit, ja sitten on vaan niin kuin hyvää karmaa tai hyvä fiilis tulee siitä, että pystyy auttamaan hyviä asioita ja kehittämään niitä maailmalle, ja tämä on niin kuin mun käsitys, että Ollikin on tehnyt jo vuosia. Ja muistan kerran, että hetkinen, että missä olit? Niin, mä näin muistan sun Instagram oli vai Facebook-posta, jossa oli tuossa puhdistamo, itkusilmässä puhdistamo jollain varastolla katsoa, kuinka paljon se on kasvanut. Itse asiassa tossakin just mietittiin sitä, että foodininkin ja nämä puhdistamot, kuinka paljon ne on muutamassa vuodessa kasvanut. Ihan huikea ja sitten ihan hieno, todella huikea juttu, että superfoodit ja terveystietoisuus on kasvanut näin paljon, ja iso niin kuin propsit siitä just tämmöisille sanansaattajille ja pioneereille, kuin esimerkiksi Olli ja tässä. Tämmönen todella maukas raaka suklaa, mansikkainen raaka suklaa tuote, mitä ei saa raaka suklaaksi enää sanoa, koska siinä ajatellaan, että en edes tiedä itse tarkkaan, että miksei saa sanoa raaka suklaaksi. Jotkut yrittää rajoittaa tätä, mutta raaka suklaassa siis se idea, että se on niinku, siinä on kaikki ravintoaineet jäljellä vielä kuin semmoisessa suklaassa, mitkä on tehty toisella prosessoidulla, enemmän niinku prosessoidulla menetelmällä. Niin joo, tää on, ja sitten on Foodinin kollagen protein baari tässä. Niin Ollikaan ei taida Foodinilta hirveästi rahaa saada, vaikka tykkää tuotteista. Niin tää on se idea, että hei, että mitä jos me yhdessä alettaisiin oikeasti fiilistelee ja toinen toistaan tukemaan ja auttamaan toisen, että mihin tää yhteiskunta voisi yhtäkkiä todella nopeasti mennä. Että sekin on mun mielestä vähän semmoinen vanha ajattelumalli, että jollain lailla myös niin kuin monet, jotka näkee jotain juttuja, että säkin vaikka mainostat jotain, niin mä veikkaan, että tosi moni tulee, että no Olli, sä mainostat vaan sen takia, kun sä saat tuosta rahaa niin paljon, tai sä yrität tehdä vaan bisnestä. Ja sit me esimerkiksi normaali ihminen ei esimerkiksi käsitä sitä suhteellisuutta, tai menettää sen suhteellisuuden tajun siinä esimerkiksi, kun niin kun ajattelee sitten jotenkin, että no on nämä lääkebisnekset varmaan sitten tekee ihan vaan hyvästä hyvyydestä, ja siellä ei varmaan hirveät rahat ole. Ja sitten kun se on niin kun tämmönen mediassa näytetty ja uutisissa näytetty tuote tai puhuttu esimerkiksi asia, niin sen täytyy olla totta. Ja sitten jos sä niin kuin esimerkiksi tuossa promot Foodinin kollageenipatukkaa, niin sä vaan haluat rahaa. Niin miten sä näet niin kuin tämän hullunkurisuuden siinä mielessä, että miten niin kuin ihmiset vois ajatella tästä toisin? Että onko niin kuin mahdollista edes, että jotkut niin kuin haluais hyväntahtoisesti oikeasti hyvää? Joo. No, mulle ei oikeastaan noita kommentteja nykyään tuu, tai sitten mä en huomaa niitä, kun jos tulee, niin sitten mä heti vaan poistan ja mä en mieti sitä sen enempää, ja ainakaan ei sama tyyppi pääse enää sanomaan. Mutta mä luulen, että yksi iso syy, miksi mulle ei oikein tuu tollasta, on se, että... Onko tullut joskus? Siis on aikaisemmin tullut kyllä. Mutta nykyään kaikki varmaan huomaa, että mä oon tosi aidosti niinku fiiliksissä niistä jutuista, mitä mä teen. Eli jos mä en ole fiiliksissä, niin silloinhan mä yritän vaan niinku tehdä jotain rahan takia, jotta mä voin sitten tehdä niitä asioita, mistä mä ehkä välitän vähän enemmän. Ja se menee semmoiseksi niinku opportunismiksi, ja ihmiset tunnistaa myös sen, ja ne ei tykkää siitä. Kukaan ei niinku tykkää siitä, ja sen takia ihmiset suhtautuu kaikkien bisnekseenkin hirveän kyynisesti, että ne tietää, että siellä on semmoisia tyyppejä, jotka
haluaa vaan lähteä kotiin heti, kun työpäivä ohi, tai jopa vaan niin kuin omistaa sen firman ja sitten antaa muiden tehdä. Ne ei niin kuin rakasta sitä asiaa itsessään, ne haluaa sitten vaan optimoida niitä katteita ihan samaan minkä kustannuksella ja näin. Niin sitten taas, että mä teen niin kuin rakkaudesta lajiin, ja sitten jos jollain jotain sitä vastaan, niin ei tarvitse ainakaan mua seurata, ja eikä saakaan seurata. Niin kuin, että mä kyllä blokkaan saman tien, se ei vaan niin kuin olisi, se ei oikein resonoi. Eikä jotenkin ei nykyään ole mitään tarvetta selitellä. Mä, nykyään jos mä ostan hienon auton, niin sit mä heti laitan siitä hullut niin kuin gangsterabit ja postaukset someen ja silleen, koska ei ole niin kuin mitään. Siis että jos joku ei tykkää, niin ei tarvitse seurata. Se ei, mun mielestä kaikki voisi ottaa vähän tommoseen asenteen, että maailma on parempi, jos sä menestyt siinä sun ikigaissa, eli siinä, missä sä oot hyvä, että sä teet asioita, niin kuin käytät sun parhaita lahjoja maailman hyväksi ja teet asioita, mistä sä oikeasti tykkäät. Silloin kun sä tykkäät niistä, niin syntyy ehkä rakkaudellisempaa jälkeä kuin jos sä vaan yrität niin kuin hyödyntää sitä jostain välineellistä syistä. Ja tietenkin siis teet asioita, mitä maailma oikeasti tarvii. Et mietit niin kuin sen, että tarviiko maailma lisää niin kuin pelifirmoja? Ehkä ei, mutta tarviiko maailma parempia valmisruokia? No ihan varmasti. Niin miettii niin kuin tolleen, että miten voi käyttää omia lahjoja, omia innostuksia johonkin hyvään tarkoitukseen ja sitten ehdottomasti saada siitä myös rahaa. Koska edelleen ehkä jotkut, ei mun piireissä, mutta varmaan joskus jotkut on saattanut ajatella silleen, että sit jos sä teet niitä hyviä asioita, käytät niiden tekemiseen omia lahjoja, omia innostuksia, omaa sydäntä, omaa intohimoa. Ja rakennat koko oman elämäsi ympärille ja kaikki sun kaveritkin fiilaa niitä asioita ja niin edelleen. Ja tavallaan jätät, unohdat kaiken muun ja antaudut niin kuin sen, tavallaan annat elämässä sille ittees isommalle tärkeälle asialle ikään kuin ja nautit joka hetkestä. Niin sitten jotkut on joskus ehkä ajatellut, että sit ei kuitenkaan saisi tienata. Eli sitten pitäisi kuitenkin tehdä 8 tuntia päivässä tai 40 tuntia viikossa niin kuin käyttää se paras aika, paras tarmo niin kuin johonkin, mistä ei tykkää ja mikä on pahaa. Että vähän niin kuin, että pitäisi myydä kokista, jotta voi sitten niin kuin ilmaiseksi myydä superfoonia, niin se olisi vähän ristiriitaista. Että, ja kyllä mä oon ainakin uraani varrella koko ajan enemmän oppinut suhtautua rahaan silleen, että se on tosi hieno juttu, ainakin mun käsissä, koska mä tiedän, että mä teen hyviä asioita. Mitä enemmän mä saan rahaa ja kaikki muutkin hyvät tyypit, Mikko ja kaikki, niin se on hyvä. Se on hyvä, että mä haluan, että kaikki tyypit täällä, jotka tekee hyvää ja nimenomaan vielä siis niitä omia lahjojaan hyödyntäen ja omia innostuksia ja on aidosti tykkää siitä, mitä tekee, niin mä haluan, että kaikki saa enemmän rahaa. Mä en halua, että se raha jää väärin käsiin, vaan mä haluan, että se päätyy just niihin käsiin, jotka parantaa tätä maailmaa. Silloin ne pystyy parantamaan sitä paremmin. Ja toi Ikigai, sen kanssa toinen sellainen malli, mitä mä aina opetan kavereille, mikä on vähän samanlainen, niin on se, että tai missä tunnistat noita, niin sä tunnistat esimerkiksi siitä, että mitkä on sulle lapsuudesta jo tuttuja, niin niissä sä oot varmaan aika hyvä. Et kannattaa, niinku, kannattaa käydä läpi vähän se, että jotenkin, että jos sun porukat on ollut yrittäjiä ja sä oot kuullut jo 3-vuotiaana niitä juttuja, niin silloin sä varmaan tuut aina olemaan ihan hyvä niissä. Parempi kuin joku, joka on aloittanut 20 vuotta myöhemmin. Ja esimerkiksi mulla iskä on matemaatikko ja äitikin on ollut aika niinku akateemisesta suvusta ja kaikkea, niin mulle just kaikki tommonen niinku, esimerkiksi looginen ajattelu tulee tosi luonnostaan. Ja mä oon hyödyntänyt sitä hirveän paljon. No, sitten, mistä tuntemattomatkin ihmiset kiittelee sua, niin se on myös semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, että jos mulle vaikka tulee kiitos siitä, että vitsi Olli, että sä kirjoitat niin hyviä tommosia tekstejä ja, tai tommosia videoita, että mun elämä on tosi paljon muuttunut, kun mä oon vaan seurannut sua, niin se on semmoinen merkki, että okei, mun kannattaa tehdä tätä lisää. Ja sitten, ai vitsi, puhu sä välillä. Noin on todella erinomaisia pointteja, että niin kuin, mulla pari kysymystä herää vielä näistä. Yksi on niin kuin siis se että sitten jos antaisit niin kuin jonkun käytännöllisen vinkin jollekin, joka niin kuin haluaisi, että hetkinen mä haluaisin lähteä alkaa tekemään tätä, tai alkaisin haluaa ottaa askelia ja mennä sitä kohti, mikä on joku mun intohimoinen juttu tai mistä mä fiilistelen tai mikä on mulle hyvä juttu, niin miten siihen niin kuin semmoiseen oman polun niin kuin, askelten ottamiseen kannattaa ensinnäkin niin kuin suhtautua. Et varmaan sullakin kesti kauan kuitenkin tai jonkun aikaa, että sä pystyt oikeasti noista intohimoista tehdä niin kuin esimerkiksi enemmän ja enemmän rahaa. Et miten siihen kannattaa suhtautua ja onko sulla jotain käytännön vinkkejä, miten kannattaisi ajatella tai mitä kannattaisi tehdä? Joo. No, mä voin sanoa tähän vaan sen, että mitkä asiat mua on auttanut matkalla ja mitä mä huomaan niin kuin koutsaamani toisille, niin heitän tähän ne samat. Eli kyllä mulle varmaan yksi ihan isoimpia on ollut se, että on kuunnellut vaan taustalla niin kuin kymmeniä kertoja läpi Juhana Torkin Uusi neuvotteluvalta-kirja. Niin ei siis koko ajan välttämättä ajatuksella, mutta ihan vaan silleen, että aivo pesee itsensä siihen mindsettiin, että mäkin näen niin paljon ihmisiä, jotka on rohkeita niiden elämässä ja ne on lahjakkaita. Ja
ne ei niin kuin pelkää sanoa omaa mielipidettä, mutta sitten kun mennään työelämään, niin sitten ne on ihan lampaita. Ja niin kuin, että nyt näin hiljattain yhtä kaveria, niin sen työnantaja saa 80 jokaista tunnista, mitä hän tekee. Ja hänelle jää sitä joku, olisiko alle 20 ehkä. Ja toki siis työnantajakustannuksia tämmöisiin menee osa. Mutta siis se työnantaja, se varmaan tekee voittoa joku ehkä 40 niin kuin jokaista tunnista, mitä tämä tekee. Ja silti hän ei niin kuin ole ollut ikinä edes ajatellut neuvottelevansa niin kuin yhtään mitään. Että hän vaan ottaa, mitä tulee. Ja sitten jossain vaiheessa hän näytti mulle, että onko tämä jotain lahjontaa, onko tämä niin väärin, että kun mun työntekijä nyt antoi mulle ilmaiseksi tämmöiset niin uudet huippu niin Applen laitteet, että tässä on niin läppäri ja kännykkä, kun en mä oikeastaan tarvii näitä. Ja sille, että onks... Eli jos sä kuuntelet 100 kertaa läpi neuvotteluvaltakirjan, niin sit sä alat niin ymmärtää sen, että hei, tässä on tämmöinen neuvotteluasema, että sä annat ilmaista rahaa tolle, joka, niin kuin, että sä saat itse 20, sille jää 40, ja niin kuin, tässä olisi vähän neuvotteluvaraa. Niin toi on kanssa sama mulla, että mulla kesti tosi pitkään, ihan, niin kuin aivan liian pitkään omalla uralla alkaa niin kuin hinnoitella itteeni tai mitään tällaista. Tai jotenkin. Sitten hirveän usein sanotaan silleen, että esimerkiksi mullekin sanottiin, että Olli, sun pitää oppia ottaa vastaan sitä rahaa. Ei tuolla bisnesmaailmassa kukaan sitä jakele tälleen. Mä luulin, että jakelee. Ja kun mullekin aina kaikki hiton hipit sanoi silleen, että joo, sun pitää vaan ottaa vastaan, sun pitää vaan muuttaa sun energiaa. Ei, kun sun pitää oppia neuvottelemaan. Ja enkä nyt tarkoita pelkästään sitä, että pitää laittaa kova vastaan, vaan se on, neuvottelu on semmoinen. Se on ihan niin kuin mikä tahansa muukin, vaikka tennis, että ei se ole vaan semmoinen, että yksi lyönti, vaan se on ihan kokonainen peli. Mutta jos sä innostut siitä, niin sä voit lähteä opettelemaan kaikki se eri aspekteja ja miten ne niin kuin ymmärtää sitä peliä. Niin neuvottelu on semmoinen niin kuin yksi elämän ihan älyttömän iso peli. Ja mä koen, että neuvottelusta niin kuin ainakin 80% on ihan vaan sitä, että me osataan tuoda niin kuin omat preferenssimme pöytään. Että Mikko ymmärtää paremmin, mitä mä haluan, mitä mä tarviin. Ja mitä mulla on tuoda pöytään ja miten me voitaisiin vielä enemmän saada niitä mun ominaisuuksia niin kuin esille hyvällä tavalla. Ja miten mä voisin hyödyttää tätä kokonaisuutta vielä enemmän. Ja sitten samoin Mikko, ja miten me voidaan, jos me halutaan todella tehdä jotain yhdessä, tai jos me löydetään siitä joku semmoinen mahdollisuus, että me voitaisiin tehdä joku juttu yhdessä, ja miten se voisi olla paras niin kuin molemmille ja näin. Liian moni ajattelee neuvottelua silleen, että en mä haluaisi neuvotella, koska se on vähän niin kuin, että mä en halua olla myyjäkään, koska myyjät on kaikki huijareita, niin mä en halua myöskään neuvotella, koska neuvottelu on vaan sellaista manipulointia ja sellaista, että yrittää niin kuin valheellisesti, yrittää tavallaan peittää ne omat preferenssit, peittää omat kortit, ja sitten se on vähän semmoista niin kuin peliteoreettista, että minä vastaan sinä, ja sitten kumpi voittaa, kumpi häviää. Niin ei missään nimessä kannata, mä en tykkäisi neuvottelusta, jos se olisi sitä. Siitä voi, ehkä 5% voi olla sellaista, että jossain tilanteessa, niin mullakin, siis tälläkin hetkellä, eilenkin me yhden kaverin kanssa puhuttiin just yhdestä sellaista tilanteesta niin kuin yhteen projektiin liittyen, missä tavallaan niin kuin huomaa, että on sen verran jotain erimielisyyksiä jonkun tahon kanssa, niin sitten tarvii miettiä se niin kuin neuvotteluasema, tarvii miettiä sille, että okei, että mitä noi voisi ottaa multa pois, mitä mä voisin ottaa niiltä pois. Sitähän se neuvotteluvalta on, että jos mulla on jotain sellaista, mitä sä saat niin kuin multa, ja se sattuu sua paljon, jos mä ottaisin sen sulta pois, niin se tuo niin kuin mulle neuvotteluvaltaa. Ja sitten myös se tuo, että jos mulla ei ole tässä hirveästi hävittävä, jos mulla on kaikki muita hyviä vaihtoehtoja niin kuin helposti tarjolla, mistä mä saan kaiken, mitä mä saan sulta tällä hetkellä, niin se myös nostaa neuvotteluasemaa. Niin joskus pitää olla niin kuin fine sen kanssa, että joskus elämässä kaikki ei ole aina pelkkää ruusulla tanssimista, vaan joskus voi olla ihan oikeita erimielisyyksiä tosi tärkeissäkin asioissa. Ja sitten pitää olla valmis myös, ei vääntämään, vaan ihan vaan niin kuin analysoimaan tuo neuvotteluasematilanne. Ja sitten jos huomaa, että hetkinen, että joo, mulla on ihan hyvä B-suunnitelma, mutta pitäisi olla vielä C- ja D-suunnitelmakin, jotta mulla olisi oikeasti hyvä olla neuvotella tästä. Eli esimerkiksi jos mä tiedän, että mä ansaitsisin isompaa palkkaa, ja se olisi niin kuin hyvin perusteltu, että mun työnantaja tienaa paljon enemmän kuin minä kaikista niistä tunneista, mitä mä teen, niin ei kannata ihan vaan mennä silleen soitellen sotaan, niin kuin, että hei, anna lisää palkkaa, vaan kannattaa ensin olla niin kuin 2 tai 3 muuta hyvää työpaikkaa jo valmiina kysyttynä, mistä saisi jo paremmin ja mihin tosi mielellään lähtisikin. Ja sitten kannattaa olla myös hyvin perusteltuna se, että miksi taas niin kuin mua voisi olla tosi vaikea sen työnantajan korvata, niin kun nämä asiat pystyy sanomaan tai tietää itse, että jos se työnantaja tai toinen taho, jos se kieltäytyy tästä mun ehdotuksesta, niin mä voin oikeasti lähteä. Niin silloin se toinenkin aistii niin kuin sen, että okei, että tämä ei nyt bluffaa, vaan tällä on ihan oikeasti niin kuin paljon hyvää tarjolla muuallakin, jopa parempaa, mutta koska se haluaa olla uskollinen, koska se tykkää musta ja se arvostaa meidän yhteistyötä, se arvostaa tätä suhdetta, mitä on jo pitkään rakennettu, niin se haluaa antaa mulle vielä mahdollisuuden. Niin kuin tälle. Siis, jos joku olisi sanonut tämän mulle 10 vuotta sitten, niin mun elämä olisi mennyt tosi eri tavalla. Ei harmita sinänsä, siis tosi kiva elämä on ja tälle. Mutta tuon mä haluan niin kuin sanoa
kaikille. Että mä ajattelin silleen, että jos mä vaan niin kuin luon paljon arvoa ja autan vaikka monien kavereiden bisneksiä ihan hulluna ja teen työtä niin kuin paljon enemmän kuin ne itse tekee ja tälleen, niin kyllä jossain vaiheessa mä saan sen niin kuin takas, niin ei mene sille, se ei mene sille. Se menee joissa asioissa, se menee niissä asioissa, että esimerkiksi jos mä annan sulle hyvän idean, sehän ei maksa mulle mitään. Päinvastoin mähän viisastun melkein, kun mä opetan sua. Niin sitten mä voin joskus vaikka kysyä, että olisiko sulla jotain mulle hyviä ideoita, kun mä pohdin tällaista. Niin todennäköisesti Mikko, ihan siis vaikka ei meillä olisi mitään sopimusta siitä, tai vaikka siitä neuvoteltaisi, niin Mikko varmaan antaa mulle myös hyviä ideoita jatkossa, koska eihän se sillekään maksa mitään. Eli tosi easy juttu. Mutta sitten raha on sellainen, että jos mä annan sulle satasen, niin sulla on satanen enemmän, mutta mulla on satanen vähemmän. Että niinku vitsit ja ilo ja viisaus ja hyvät ideat ja rakkaus ja kaikki tämmöinen, ne kasvaa niinku jaettaessa, mutta raha ei. Että raha on semmoinen, että et tota, joo, se ei liiku niin helposti. Plus sitten, jos mä nyt haluan ihan vaan niinku hetken mielijohteesta heittää sulle rahaa, niin mä en ainakaan iso summaa voi heittää, koska se olisi vähän niinku laitonta. Että sitten siitä pitäisi olla joku paperi. Ja se on taas, se vaatii vielä vaivaa, että ei pelkästään se, että jos mä annan sulle 10 000 tästä ihan vaan huvikseen, niin ei pelkästään se, että mä menetän 10 000, vaan lisäksi mä joudun näkemään vielä paljon vaivaa, ja me oikeasti joudutaan tekemään sitten joku paperi. Ja sitten mä joudun miettimään, miten se menee verotuksellisesti ja niin edelleen, ja varmaan joudun maksaa vielä joku lahjaveronkin siitä ja näin. Eli rahan kanssa, ihan siis rahan takia, niin jotta se toimisi myös runsaudellisesti sun elämässä, kun sä jo luot arvoa, kun sä jo käytät sun lahjoja johonkin oikeasti hyvään maailmassa ja tavallaan screenat niitä huonoja tyyppejä pois elämästä ja tutustut hyvin tyyppeihin, jotka todella niin kuin arvostaa sua ja tukee sun kasvua ja kaikkea tämmöistä, niin sit vielä just sen niin kuin rahan kanssa, niin sun on ihan pakko niin kuin oppia ymmärtämään ainakin neuvottelua ja sitten pikkuhiljaa myös tekee sitä. Vähän niin kuin, että sä ensin alat ymmärtää korkeushyppyä ja sitten sä uskaltat myös vähän hypätä vaikka jostain matalalta ja sitten vähän korkeammalta ja taas vähän opiskelet lisää ja juttelet valmentajan kanssa vähän lisää ja sitten lopulta ei tule edes ehkä vähän korkeammassakaan hypyssä enää rimakauhu. Et neuvotteluskin, niin jos sä eka kertaa niin kuin raha-asioissa, työasioissa rupeat neuvottelemaan, niin siinä on ihan älytön se rimakauhu. Mutta kun sä rupeat niin kuin tutustumaan siihen ja vaikka joka päivä kuuntelet sitä kirjaa ja juttelet vaikka jonkun viisaamman mentorin kanssa noista ja pohdit, että jos mäkin nykyään tekisin jonkun ehdotuksen johonkin, niin mä kävisin sen niin monen kaverin ja mentorin kanssa läpi, että hei, onko tämä sun mielestä hyvä, että kannattaako mun sanoa näin, ja onko tässä niinku, onko tämä varmasti win-win, että molemmat voi olla tähän tyytyväisiä, tai onko tästä niinku hyvä aloittaa tämä keskustelu ja tälleen. Niin oikeastaan joo, toi on vielä toinen tämän neuvotteluun tutustumisen lisäksi, niin toinen semmoinen just, että älä mieti mitään yksi, että kun sä lähdet rakentamaan jotain bisnestä sun intohimoa ympärillä tai mitä vaan, niin sulla on pakko olla ihmisiä, joiden kanssa sparraat. Ne voi olla kollegoita, mutta mielellä myös mentoreita, eli jotain, jotka on jo päässyt pidemmälle niissä asioissa, mitä sä pyrit tekemään. Niin mä sanoisin, että noin kaksi asiaa on sellaista, että tähän voisi kuulostaa semmoiselle niin hippipuheelle, sille, että joo, teet vaan ihania asioita ja pelaat elämän peliä ja sitten käytät sun lahjoja ja vahvuuksia ja teet rakkaudella ja teet hyvää ja kaikkea tämmöistä. Ja maailma on täynnä semmoisia ihmisiä, jotka on tehnyt niin ja sitten, mut kun sä katsot niitä 40-vuotiaana, niin mä en halua tota. Mutta sitten jos siihen liittää just tämän neuvottelun ja sitten just sen, että ei luota liikaa omiin ajatuksiin, vaan aina kyselee viisaammilta. Niin joku voi pitää mua viisaana, mutta mä oon viisas just sen takia, että mä tiedän olevani aika tyhmä verrattuna siihen niin kun, tavallaan parviälyyn, mikä mun kaveripiiristä löytyy, niin mä aina kysyn siltä parviälyltä. Joo, upeasti sanottu. Tästä päästään ehkä niin kuin viimeiseen kysymykseen. Tämä on tämmöinen, niin kuin, muistaakseni Tim Ferriss käyttää paljon tämmöistä kysymystä kuin, että mitkä niin kuin kirjat tai mentorit, no jos jollain tapaa, että onko sulla jotain niin kuin just tästä mentoroinnista, onko sulla jotkut tietyt mentorit kirjan kautta, audioon, podcastin kautta, mitä sä ehkä tällä hetkellä fiilistelet, tai mitkä on jollain lailla ehkä niin kuin eniten ollut niin kuin sun matkassa mukana, mitkä on niin kuin auttanut sua paljon? No mä sanon, mikä tulee ekana mieleen. Ihan ekana mulle tuli mieleen vaan Andrei Koivumäki. Kaveri ei ole mikään halvin puhuja, mutta jos hän tulee vaikka sun tapahtumaan, niin hän vetää tosi hyvät puheet. Ja mä kuuntelisin oikeasti läpi kaikki Andrein podcastit. Ja jos et tykkää semmoisesta cheeky-meiningistä, niin kuuntele vaikka vähän kieliposkessa tai vaikka vähän pilkesilmäkulmassa. Ja silleen, joskus elämä vaatii vähän sellaista, joskus se on ihan hyvä. Että ei Andrei ota itsensä vakavasti. Se ei ole semmoinen niin kuin joku imagelehti yrittää tehdä sitten semmoisen konnan, vaan se on oikeasti hullu hauska tyyppi, joka ottaa itsensäkin ihan superhuumorilla. Ja sitten no toinen semmoinen, mikä tuli heti ekana mieleen, niin tämä kuulostaa hassulle, mutta niin sanottu itävaltalainen taloustiede. Mä opiskelin jonkin aikaa taloustiedettä yliopistossa ja ihmettelin, että miten tavallaan mahdollista, että
näissä malleissa ei ole niinku mitään järkeä, että näistä puuttuu esimerkiksi aika kokonaan, näistä puuttuu kaikki dynamiikka ja ne. Silleen, että nämä on, eihän nämä enää niinku hyödytä mitään. Että olisin pari ihan perusjuttua, mitkä hyödytti. Siis joku vaihtoehtoiskustannuksen ymmärtäminen ja niinku kysyntä-tarjontakaavion ymmärtäminen, silleen niinku oikeasti ymmärtäminen. Mutta sitten opiskelija ja kaverit tuli sanoa mulle, että joo, että alun perin taloustiede on ollut tällaista, mutta sitten tuli tällainen, vähän niin kuin monet muutkin alat, että tavallaan taloustieteilijöistäkin on sitten lopulta tullut sellaisia, että ne puhuu sitä, mitä niiden kannattaa puhua. Vähän niin kuin lääkärit puhuu sitä, mitä niiden kannattaa puhua. Ei sitä välttämättä, mikä olisi totta tai mitä ne oikeasti sanoo omalle vaimolle. Että älä ota niitä e-pillereitä, ne, kyllä asiakkaalle määrää niitä. Niin samalla taloustieteilijöistä on tullut samalla lailla korruptoituneita, että ne mielellään niin kuin puhuu just sitä, että minkä takia tarvitaan tämmöistä hullua niin kuin regulaatioa tietyllä tavalla, että niistä on tullut semmoisia niin kuin tämän systeemin niin kuin selkärangattomia puolustajia, tämän systeemin, kun sitten taas se itävaltainen taloustiede lähtee niin kuin ihmisestä liikkeelle, että ihminen on subjektiivinen olento, ja sitten just, että tavallaan se lähtee ihan semmoista niin kuin peruspäättelystä, semmoista niin kuin maalaisjärkipäättelystä, että jos sä haluat omenan, niin sä saat siitä niin kuin hyötyä siitä ekasta omenasta, jos mä annan sen sulle. Sitten jos mä annan sulle 100 omenaa, niin sä et siitä 100 yhdennestä omenasta saa enää niin hirveän paljon hyötyä. Niin ei tarvittu yhtään matemaattista yhtälöä laskevan ajan hyödyn perustelemiseen esimerkiksi tässä tapauksessa. Niin se itävaltainen taloustiede on semmoinen, että sanotaan, että jos sä nyt opiskelisit niitä muita koulukuntia, jotain keinesiläisyyttä tai jotain tällaisia, niin ei susta tulisi yhtään parempi yrittäjä, ja mulla on todiste tästä. Siis on aika, kun on tutkittu just, että kuinka paljon yrittäjiä tulee niin kuin niistä paikoista, missä sitä kansista opiskellaan, niin tyyli, joskus mä törmäsin tämmöisen tilastoon, en tiedä pitääkö tällä hetkellä paikkansa, mutta että tuolta niin kuin kauppakorkeasta ja niin kuin kansantaloustieteen puolella tuli kaikkein vähiten, niin kuin, että jostain taidelinjaltakin tuli paljon enemmän yrittäjiä. Eli se kertoo siitä, että miten vinksalla meidän taloustiede on. Ja kun taloustiedehän pitäisi olla se, ala, että jos sä opiskelet sitä, niin silloin sä ymmärrät markkinoita. Mutta onko noi niinku kansiksen jotkut proffat, onko se tosi rikkaita sijoittajia? Ei, koska ne ei ymmärrä markkinoita. Tai siis se, mitä ne on opiskellut, se ei millään tavalla auta niitä ymmärtää markkinoita muita paremmin. Jos ne ymmärtäisi markkinoita muita paremmin, ne osaa sijoittaa muita paremmin, tai muutenkin toimii markkinoita, tehdä peliliikkeitä, ja ne ei tarvitsisi tuota valtion suojatyötä. Niin sitten se Itävaltain taloustiede silleen, että mäkin tällä hetkellä kuuntelen sellaista Economics for Entrepreneurs podcastia, jos niinku englanti sujuu. Ja sitten kun toi on kanssa semmoinen, että kun sitä vaan niinku kuuntelee, niin sitten alkaa vaan niinku hoksata sellaisia asioita, että sitten kun mekin toimin markkinoilla just erilaisissa työpaikoissa, mutta kun samalla mä, no osasta mä myös omistan jotain, mutta mä opin koko ajan paremmin ajattelemaan niinku omista, ja mä pystyn kaikissa niissä mun töissä ja muissakin, mä pystyn niinku coachaamaan, mä voin olla vähän niinku johdon coachi ja johdon assistentti, koska välillä tuntuu, että mulla on niinku paras ymmärrys siitä, miten markkinat toimii, koska ei täällä yleensä niinku ihmiset opiskele tuollaista niinku todellista taloustiedettä, mutta siis toi niinku markkinoiden ymmärtäminen, siis vähän niinku, se on vähän niinku katuälykkyyttä, se on niinku semmoista niinku maalaisjärkeä, että vähän niinku, että sä niinku ymmärrät, että jos vaikka sulla on joku tuote ja sitten hirveän moni kehuu sitä, niin jos sä laitat ne kehut näkyville, niin silloin kysyntä varmaan nousee, koska sitten ihmiset näkee, että ei tälle on kysyntä, jen. Tai siis silleen, että se on semmoista niinku, että tommonen niinku maalaisjärki ymmärrys markkinoihin, niin se on sellainen, niin kuin, että tai sitten mitä ikinä, siis googlaa itävaltalainen taloustiede ja lähde lukemaan jotain. On sellainen sivu kuin taloudenperusteet.com, niin siellä on ihan valtavasti sellaista matskua. No, siellä on valtavasti sellaista matskua, mitä voi niin kuin lueskella, tai siellä on ilmaisia kirjoja ja kaikkea tällaista. Niin sillä sä alat ymmärtää niitä semmoista niin kuin näkymätöntä rakennetta tässä maailmassa, että jos me ei ymmärrä sitä, me vaan ihmetellään, miksi asiat menee näin, mutta sitten kun me aletaan ymmärtää, niin kuin, miten talous toimii, niin se auttaa ihan hulluna, niin kuin, siis jos haluaa pelata isoakin peliä, tai vaikka pientäkin, mutta varsinkin jos haluaa pelata niin kuin isompaa peliä, niin se on ihan huikea juttu. Joo, vau, onks mitään niin kuin viimeisenä jotain, mistä sut löytää, olliposti.com muistaakseni, ja onks mitään somea, Instagramia käytät eniten, onks mitään muuten, mitä jotka haluaa sua tukea, auttaa, niin mistä sut löytää ja miten sun projekteja voi tukea? Joo. No siis eniten mä viihdyn siellä Instagramissa, että se on semmoinen, mihin mä kaikkein nopeimmin pystyn laittamaan jonkun hauskan jutun. Tai silleen, että jos Mikolla hassun näköinen kravattikaulus, mä voin ottaa kuvaa ja laittaa sinne. Että, siis Olli Posti Instagram, mutta sitten no jos nyt mua erityisesti haluaa tukea, niin voi ostaa Supermarket Survival-kirjaa, josta tulee tänä syksynä päivitetty versio. Se on mun neljäs projekti tällä hetkellä, mitä sitten koitan välillä duunailla. Ja
Ja tietenkin siis toi, että oikeastaan just tällä hetkellä, niin eniten on apua siitä, että jos sä tutustut tuohon ketokamuun ja vaikka maistat niitä ketokamun keittoja, tykästyt niihin, niin laita sun jollekin lähikauppiaalle viestiä paikan päällä tai niiden nettisivulla tai niiden somessa tai tägää ne vaikka johonkin ketokamun postauksen tai jotain. Niin, että tavallaan saadaan todistettua myös näiden terveyspiirienkin ulkopuolella, että tämmöiselle paremmalle valmisruoalle on kysyntää, niin se auttaa meitä hirveän paljon. Ja muutenkin, siis vaikka käy tykkäämässä ketokamun postauksesta, jaa niitä eteenpäin ja silleen, niin toi on se, miten me saadaan tätä ehkä tämän hetken kaikkein kiinnostavinta juttua parhaiten eteenpäin. Ketokamu. Nice, kiitos paljon. Viimeisenä näin deittiasiantuntijana on kysyä vielä tälleen niin off the record, mutta otetaan silti nauholle. Mites tällä hetkellä sun ihmissuhteet, deittailu, mites niille markkinoille kuuluu? Joo, siis ihan huippukysymys. Markkina-arvo, miten Mulle kävi silleen, semmonen hassu juttu. Olen itsekin siis Mikko Kempen noita deittijuttuja seurannut ja lukenut ja opiskellut, ja niistä on ollut paljon apua ja iloa ja inspiraatioa. Ja monta kertaa on ollut vuosien varrella semmoinen tilanne, että ei vitsi, tästä ei tule mitään. Ja sit mä oon niinku laittanut Mikolla jotain viestiä ja silleen, että vitsi, tästä ei tule mitään. Sitten, no lue tää mun opas, lue se vielä kerran läpi. Ja sit mä oon lukenut, ei vitsi, nyt sujuu. Siis silleen, että niinku, vähän ihan niinku neuvottelu, että jos on semmoinen, miksei se työnantaja antaa mulle palkankorotusta, vaikka mä teen näin paljon. Lue tää neuvottelu opas vielä kerran ja sit se näin. Niin, mut sit tänä vuonna puoli vuotta sitten kävi silleen, että siis Inkisen Joni, kaveri, jota niinku katon ylöspäin ja arvostan kovasti. Joo, niin se oli jännä, että tuossa, olisiko nyt säkällä vaikka helmikuun lopulla tai maaliskuun alussa tai jotain, puolisen vuotta sitten, niin tosiaan Joni sanoi mulle näin, että silloinkin kun hän on viettänyt Ville ja sinkkuvuosia, niin ei ole tosiaan pystynyt menemään fyysiseen läheisyyteen, ellei ole tosi hyvin samalla aaltopituudella. Ja mulla se oli mennyt vähän silleen, että okei, moni tarina menee silleen, että joku saa menestystä ja saa naisia, joku mies ja tälleen, saa suosioa ja näin, ja sitten menettää sen kaiken ja sitten ehkä saa sen takaisin ja jotain. Niin munkin tarina on vähän mennyt silleen, että on ollut, pienenä ei ollut oikein naisonne, ja sitten vielä kun on ollut se vitsi MS-tauti ja näin, niin ei niinku mitään chanssia. 2007 kesällä mä sain vihdoin niinku tosi hyviä vaatteita, oli hyvä makutuomarin mukana, ja kun menin takaisin kouluun, niin muutenkin oli jo tosi hyvässä silleen kunnossa ja näin, niin sitten alkoi olla semmoinen tosi hyvä meininki, ja sitten lopulta niinku sain semmoisen motivaatio, että nyt mä oikeasti uskallan mennä juttelemaan niille tytöille ja kaikkea. Oli niinku tosi hauskaa ja näin, mutta sitten on lähtenyt pois siitä kampuselämästä, siitä yhteisöstä ja ei ole ollut semmoista yhteisöä. Ja välillä on ollut vähän semmoisiakin vuosia, että hetkinen, mistä tästä nyt niinku sais mitään niinku rakkautta tai läheisyyttä tai tyttöystävää tai jotain deittailua tai jotain tämmöistä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä olin niinku urani huipulla tietyllä tavalla 2010 suunnilleen, 2009, ja olin vaikka missä mediassa esiinnyt, kaiken maailman telkkareissa ja muissa, ja se oli aina tosi positiivisessa julkisuus, mutta sitten se kääntyi negatiiviseksi, ja sitten yhtäkkiä niin kuin, vitsi, kävi just se, mitä voi käydä, jos ei ole tarpeeksi konformistinen. Nykyään en enää pelkää, koska on tavallaan vakaammalla pohjalla. Mutta kuitenkin niin, että 2011, siitä mulla meni joku, jossain vaiheessa niin 4 vuotta elin niin kuin sossuja Kela-tuilla. Että yhtäkkiä mä oon ollut joku niin kuin 25, 6, 7, 8V jätkä niin kuin ihan suosio huipulla ja aika siistiä, aika kivaa, vau, wow, itse mahtavaa. Ja sitten onkin yhtäkkiä joku tyylin 30 jätkä. Ja ei ole niin kuin mitään, ei oikein edes kavereita, ei ole rahaa, ei ole edes toivoa oikein tulevasta, tai siis hirveän niin kuin vaikea päästä eteenpäin. Oli mulla aina semmoinen, että mä tiedän, niin kuin, mihin mä tässä elämässä pyrin isosti, mutta se ei ollut hirveän näkyvää niin kuin moneen vuoteen. Että se oli aika sellaista niin kuin hiljaista myös sitten niin kuin naisrintamalla. Ja saat olla jossain parisuhteessa, mutta sitten kun miettii neuvotteluasemaa, niin just, että mimmikaveri on sellainen, että jos mä nyt erottaisin, niin kyllä sen saisi mitä tahansa, mistä vaan. Ja sitten taas, jos niin kuin, mulla ei ole hajukaan, mistä mä saisin niin kuin, mitään muuta. Ja sitten olin niin kuin, tosi alistuvainen ja totuin olemaan semmoinen tosi alistuvainen ja näin. No, sitten taas tuli, mentiin toiseen ääripäähän, että sitten tuli toi Free Talks-ajat ryhmä 4 vuotta sitten, tehtiin sitä. Sitten mun elämä oli sellaista, että kaikki mun työkaverit oli naisia. Ja tosi kivoja naisia, siis tosi mahtavia ja ihana meininki koko ajan. Niin kuin, mä oon koko ajan tosi kivassa naisseurassa ja mä arvostan heitä, he arvostaa mua. Vähän niin kuin pitsi kukkona tunkialla semisti silleen. Ja sitten se koko yhteisö, se kasvaa jotain 50-100 henkeä päivässä ja se on semmoinen niin kuin trendikkäinen, ihania naisten semmoinen yhteisö. Ja mä oon siellä niin kuin semmoisena tietynlaisena päähahmona ja tälleen. Niin eihän se tarvinnut kuin laittaa viestiä johonkin, jos mä halusin johonkin dateille. Siis mutta sitten taas rupesin tekemään supermarket survivalia pelkästään äijien kanssa. Sitten yhtäkkiä pitikin löytää niinku erikseen aikaa siihen deittailuun, vähän niinku pois siitä, ettei voinut vaan elää sellaista pelkkää susulifestylea ja olettaa, että niinku naiset tulee kotiin tai jotain tällaista. Ja no, kaikki tämmöisiä eri vaiheita on ollut. Mutta sitten jossain vaiheessa niinku huomasin vähän semmoisen, että jos mulla ei ole niinku mitään
Mä en ole nyt, että siis monen vuoteen ei ole oikein ollut seurustelukuvioita, eli sinkkuna ollut. Ja sitten yleensä keskittyy töihin paljon. Ja sitten jos ne työt on semmoisia, että ne naiset nyt ei niin suoraan tuu, tai siis tavallaan, että ei ole niin työkaverina, ei ole niissä tiimeissä suoraan niin naisia, jotenkaan, vaikka ei puhuttaisi deittailusta, mutta saisi kuitenkin sitä niin kuin, sitähän saa tosi hyvää fiilistä, kun on niin kivoja naisia ympärillä. Siis se on tosi kivaa. Niin sitten jos ei sitäkään ole, niin sitten huomasin, että aina jos vaikka pari viikkoa ei ollut ollenkaan niin sille läheisemmin nähnyt, että vaikka käynyt jossain deitellä, niin alkoi tulla semmoinen vähän niin kuin stressi jotenkin, että se ei oikein ei hyvä. Ja sitten mä saatoin aina koittaa jotenkin sille vähän niin kuin pitää jotain viritystä päällä, ehkä muutamaa silleen, että sitten jos oikeasti niin kuin kaipaa jotain, niin sitten voi laittaa vaikka jotain viestiä, jos ei natsaa, niin laittaa jonnekin muualle ja tälleen. Mutta sitten tuossa alkuvuonna vaan niin kuin huomasin, että jotenkin alkaa olla niin paljon niin siistiä tekemistä, että mä en halua niin kuin enää mistään syystä lähteä sen ulkopuolelle. Eli just, että mä en halua niin kuin mistään hinnasta nähdä ketään, ketä mä en niin kuin muutenkin näkisi. Sille, just, että jos meillä on muutenkin syytä nähdä, ja sitten jos meillä vaikka vähän silleen natsaa, niin ei siinä mitään. Mutta jotenkin, että mä en enää erikseen niin kuin lähde treffeille. Okei, no sit mä saatan olla välillä jonkun Tomi Kokon kanssa puhelimessa, ja sit saas inspiroi mut käymään jossain Tinder-treffeille. Sitten mä käyn pari, ja sitten on silleen, että ei vaan toimi. Ei toimi enää mulle. Ja sitten mä jotenkin tajusin sen, että kyllä mä niin kuin, siis jotenkin, että sitä niin pärjää ilman. Siis jotenkin hassua, mutta ehkä sitä on tullut vanhaksi tai jotain seniiliksi. mutta siis tänä vuonna on ollut vähän seniilimeininki, että nyt viimeinen puoli vuotta, niin en mä ole niin säätänyt. Että ihan vaan siis joku yksi tai kaksi sellaista, ihan muutama semmoinen, varmaan alle kolme semmoista, niin kuin, että kun on tavallaan jossain, missä on muutenkin seikkailemassa, niin jotenkin silleen niin kivasti sattunut kohille. Mutta nyt se on mennyt jopa siihen, että mä huomaan, että jos mä vaikka jollain uudella autolla lähden jonkun kivan ystävän Mimmin kanssa niin ajelee. Ja totta kai siinä voi olla pientä semmoista jännitettä ja kiva meininki niin ilmassa. Niin mä siinäkin vaan haluan niin muutenkin hyödyntää sen ajan siihen, mikä on kuitenkin se paljon isompi peli mulla. Eli jos mä voin vaikka häneen jotain niin vaikka tulevia bisneksiä sparrailla tai kertoa hänelle vaikka siitä neuvottelusta tai jostain, mikä oikeasti niin kuin, siis kun mä haluan käydä semmoisia keskusteluita nykyään, että siitä keskustelusta voi seurata oikeasti niin kuin ainakin miljoonien arvosta lisäarvoa. Että jos toi tyyppi, joka on nyt vaan niin kuin ton työnantajaorjana, niin jos se oikeasti pääsee niin kuin eteenpäin tässä, niin se saattaa generoida tähän maailmaan ihan valtavasti arvoa, mikä olisi muuten jäänyt toteutumatta. Niin jotenkin toi kun on tullut, niin sitten mä vaan huomaan, että mä niin kuin tykkään tästä pelistä jotenkin vielä enemmän. Ja no, sano se jotain väliin. Mulla oli joku ajatus vielä. Ei, mun mielestä sun pitää vaan löytää semmoinen yhteinen pelikumppani, joka niin kuin tukee toinen toisiaan ja sparraa ja vie teidän yhteisiä niin kuin visioita eteenpäin vaan. Että sehän on mun mielestä niin kuin parasta inspiraatiota, jos te pystytte yhdessä kehittyä ja kasvaa ja viemään teidän yhteistä visioita eteenpäin. Kenties. Mä oon vähän skeptinen siihen. Siis ainakin mä oon ajatellut sen silleen, että sit jossain vaiheessa, jos mä muuta ulkomaille, se voi olla mahdollista. Mutta Suomessa on niin vahva semmoinen, on niin tosi vahva tietyt oletukset, että mitä parisuhteen niin pitäisi olla. Niin, ja mitä me ollaan murtamassa. Ja siis mä oon ollut semmoisessa parisuhteessa, missä me ollaan keskenään, niin kuin, meillä on ollut selvää kaikki tämä. Ja sitten kun se toinen kumppani tapaa jotain omia mimifrendejä, siis tosi sinänsä hyviä tyyppejä, niin alkaa kaikki puhua pahaa omista miehistään. Ja sitten se on ollut just sellaista, että aina ollut se tunne vähän niin kuin, että jos mulla on liian hauskaa vaikka yksin jossain, niin jossain omalla seikkailulla, niin se ei ole hyvä. Ja sille, niin mä en enää ikinä lähde mihinkään sellaiseen. Että, ja nykyäänkin, niin itse asiassa yksi tyttö joskus, olisiko vaikka viime syksynä, niin kun hän ilmasi jotain aika niin kuin lämpimiä tunteita meikä kohtaan, niin sitä vähän ihmetteli, että miksi mä menin vähän niin kuin kylmäksi. Mä sanoin ihan suoraan, että mun kokemus on ollut se, että siinä kun tulee lämpimiä tunteita, ja jos se on vielä jotenkin molemminpuolista, niin siitä ei ole pitkä matka siihen, kun alkaa tulla vaatimuksia, alkaa tulla oletuksia, edellytyksiä ja alkaa tulla niin kuin just sitä, että hyvä ei olekaan enää hyvää. Eli se, että mulla on vaikka kivaa, niin se ei olekaan välttämättä enää hyvä. Mutta sitten ei se automaattisesti ratkea myöskään sillä, että lähtisi johonkin ulkomaille tai jotain, menisi johonkin semmoiseen kulttuuriin, missä jotenkin vaikka nainen olisi jotenkin alistuva. Ei, vaan, kun ei silläkään tekisi niin kuin yhtään mitään. Että sitten pitäisi löytää. Ja mä nyt vaan puhun ihan suoraan, koska mulla ei ole, mä en pelkää hävitä niin kuin tällaisissa pikkuasioissa, kun mä mietin sitä elämän isompaa peliä. Ja isompi peli ratkeaa vaan, jos kaikesta voidaan puhua. Niin sitten pitäisi löytää niin kuin sellainen nainen, joka ei ole sen konformismi orja, mutta kun naiset on herkemmin. Ja siihen on ihan ymmärrettävät syyt, että
jos niin kuin, ja tämä nyt on hirveän poliittisesti epäkorrekti ajatus, mutta jos sanotaan nyt tälleen karikoidusti, että jos miehen geenit on enemmän, niin kuin, että mennään metsästään leijoniin ja sitten katsotaan miten käy, niin sitten taas naisen geenit on enemmän silleen, että nyt oikeasti otetaan vähän varman päälle, katsotaan, että se lapsi niin säilyisi hengissä ja tälleen, että kun miehet pitää vähän hauskaa tuolla leijonin kanssa ja sille ja tälleen, niin kuin tälleen vähän nauriskelee ja silleen, että okei, ai vitsi meni hutiin, no ai vitsi, meinasin kuolla, mutta se on hauskaa, se jää uudestaan ja tälleen, niin sitten taas, niin kuin naiset on herkimmin vähän silleen, että ne niin kuin tosi tarkkaan niin kuin tarkkailee, mitä kaikkea siinä heimossa tapahtuu, ja kuka on sanonut mitään, ja kuka on ollut kenenkään, ja kuka on sanonut kenestä mitään, ja kaikkea tämmöistä. Ja niiden, niin kuin, naiset on enemmän niin kuin herkistynyt siihen tarkkailemaan tollaisia asioita. Ja sitten, jos mä, niin kuin, musta tuntuu, että jos mä löytäisin sellaisen naisen, joka on yhtä hullu kuin minä siinä, että miten niin kuin, tärkeiden periaatteiden takia olla valmiita rikkoa normeja ja menee niin kuin all the way siinä, niin se olisi mies, se ei olisi nainen. Tai sitten se olisi niin tosi maskuliininen nainen. Ja niin kuin, niin sen takia mä oon oikeasti sanonut viime aikoina, siis jos ihan bisnestapaamisessakin joku kysyy just tämmöisen kysymyksen, niin mä oon saattanut iso äänen sanoa sille, että nykyään mä oon ihan oikeasti homo. tietysti kieli poskessa, mutta kuitenkin siis, että kun on tullut semmoinen tunne, että niin kuin yksi kaveri sanoi joskus viime vuonna tälleen, että hän asensi Tinderin, kun hän erosi, ja sitten tuli paljon matcheja, ja sitten hän vaan niin kuin poisti kaikki matchit pois sen Tinderin, koska hän tajusi, että ei tosta olisi niin kuin hyötyä hänelle eikä heille. Ja mullekin on tullut semmoinen, että jos mä nyt tästä lähtisin johonkin semmoiseen romanssiin, niin kuin vaikka vielä viime vuonnakin, niin siinä kävisi silleen, niin kuin viime vuonnakin usein kävi, että mä esimerkiksi näin myöhemmin yhtä sellaista, kenenkään oli semmoinen pari viikon romanssi ehkä tai jotain, ja nähtiin ja juteltiin vähän jossain johonkin aamuun. Hän just kertoi, että mitä hän on käynyt sen jälkeen terapiassa. Eikä siis silleen niin kuin hyvässä mielessä, vaan just silleen, että kun, jos mä lähden tommoseen, niin mä lähden mielellään niin kuin tosi vahvalla tunteella. Ja jos kerran niin kuin siltä tuntuu ja kaikkea tällaista. Mutta sitten jossain vaiheessa tulee se, että ai niin, mutta kun mulla on tämä niin kuin tää isompi peli. Ja se on vaan tärkeämpi. Että vaikka ne tunteet saisi mun tuntemaan ja jopa uskomaan hetkeksi siihen, että mä voisin vaikka vähän niin kuin astua sivuun ja silleen jotenkin, ja ehkä me yhdessä sitten ruvetaan jotain tekemään tai jotain tämmöistä, niin ei se käytännössä vaan ikinä mene silleen, niin mä nykyään tiedän, niin kuin heti kun tulee semmoisia tilanteita vastaan, missä mä näen jotain sellaista niin kuin potentiaalia, niin mä vaan väistän ne tilanteet nykyään, koska mä haluan tehdä asioita, mitkä on win-win-win ja tälleen, niin noissa mä tiedän, että se todennäköisyys, että tää on niin kuin, tai ainakaan win-win-win, ja silleen, että jotakin sattuu pahasti, ja se ei edes niin kuin hyvällä tavalla, että se ei edes opi siitä mitään hyödyllistä, silleen, että sen jälkeen että sen niin kuin mahdollisuudet päästä siihen hyvään parisuhteeseen vaikeutuu, koska se ei voi enää luottaa miehen, jos mä oon itsekin luullut ja niin kuin uskonut jotain siinä voimakkaassa tunnepuuskassani, ja sitten pari viikon päästä paljastuu, että mulla oikeasti on jotain paljon tärkeämpää, ja sitten kun taas joku David Dede just opettaa, että miehenä sulla pitää olla aina se tärkeämpi juttu, mutta mä en helposti niin kuin Suomessa löydä sellaista mallia, miten se homma toimisi, niin sitten mä oon mieluummin niin kuin ilman. Joo, ei, mutta toi on... Vähän niin kuin, että mä oon mieluummin mies kuin jotain muuta. Ei, mutta toi on muista hyvin sanottu. Sama fiilis mullakin oli siis siinä mielessä, että mäkin olin niin kuin Suomessa 10 vuotta ja mietin siinä mielessä samalla tavalla, että mä olin niin kuin kaikki periaatteessa mun seksuaalienergian projektoin mun projekteihin ja mulla oli 3 yritystä ja tein kaikenlaista samalla ja ajattelin siinä mielessä samalla, että jossain määrissä niin kuin tämmöinen universumin laki, että mulla oli silti syvä halu, että mä haluan löytää jonkun elämän kumppanin ja halusin, niin kuin, mulla oli intenty siellä, mutta sitten samalla siinä vaiheessa, kun mä olin silleen, niin kuin, että luovunut jo täysin toivosta, että nyt niin kuin mä annan täysin periksi, että luovun tästä, niin sitten se tulikin. Ja mä oon tässä sanomassa sulle, että kyllä mä uskon, että sä voit löytää naisen, joka haluaa tukea nimenomaan sun missiota. Eli joka haluaa nimenomaan niin kuin, tulla sun rinnalle tukemaan sun missiota ja näkee siinä, että mitä arvokasta sä teet, osaa arvostaa sitä, osaa olla kiitollinen siitä, kuka sä oot. Ja tulee niin kuin, totta kai niin kuin sit myös peilaa sulle tiettyjä sulle ominaisuuksia susta itsestään, haastaa sua, kasvaa ja kehittyy vieläkin enemmän, vieläkin nopeampana miehenä. Ja näin mä näkisin, että tämä skenaario voi silti olla niin kuin totta ja mahdollista myös sulle. Joo, siis ihan parasta mulle parisuhteissa on ollut just se, että aamu yölläkin voi olla vieressä toinen semmoinen, joka näkee mut lähemmin kuin kukaan mun kaveri tällä hetkellä. Ja sitten, mut se ongelma on ollut just siinä, että mä en ajattele, että mä oon työorientoitunut, koska mä oon niin elämän peliorientoitunut. Mä haluan koko ajan pelata tätä peliä. Mä haluan tehdä jotain niin kehittävää ja tuottavaa niin koko ajan ja niin maksimoida sitä. Niin sitten toinen putoaa tosi nopeasti kyydissä niin siinä, että eikä ehkä naisten kuulu olla niin sillä lailla orientoituneita, ja sitten aina mä kuulen jälkeenpäin parisuhti silleen, että ei se ollut mikään parisuhde, se oli työsuhde, ja silleen, että no, sori, jos sä et tykkää niistä asioista, jos sulla ei ole intohimoa niihin, mihin sä väitit, että sulla on, ja tälleen. Niin sitten,
mä ajattelen, että jos nyt tälleen aikuisena mä lähtisin parisuhteeseen, niin se ei ole silleen niin kuin yläasteella, että toi on kiva ja tolla on kiva peppu ja toi on kiva hymy ja tälleen. Vaan se on se, että jos mä nyt lähtisin huomenna parisuhteeseen, niin sen pointti olisi se, että mä muutenkin aion niinku rakentaa vaikka kivan kämpän, mutta se olisi kiva tehdä jonkunkaan. Mm. Mutta sitten se on tietyllä tavalla, niinku, siis niinku aikuisten maailmassa se on tietyllä tavalla työsuhde, että se ei toimi, jos ei ole semmoista hyvää synergiaa niinku siinä. Me joka tapauksessa tehdään tässä maailmassa yhdessä niinku konkreettisia asioita. Me rakennetaan unelmia, joista jotkut voi olla tämmöisiä niinku omaan elämään selkeästi liittyvä niinku talo, mutta sitten myös, niinku, että jos joku nainen nyt ottaisi mut elämäänsä, niin se saa sen koko mun mission, ja sen pitää olla tosi fine sen kanssa. Vähän niin kuin Gary Vaynerchuk, niin se on toimistolla aamusta yöhön, ja sitten se kerran viikossa käy kotona kääntymässä, mutta hän on löytänyt sellaisen naisen, joka on jotenkin pienestä asti, niin kuin hänenkin isä on ollut niin paljon poissa, niin hän on nyt tottunut siihen, että hänelle se on vaan niin semmoinen ihan perusjuttu, että joo mies, käy vaan kerran viikossa vähän kääntyy kotona, tai jotain. Et who knows? Mutta sen mä niin kuin haluan sanoa, jos täällä on nyt, vaikka se mun tuleva nainen sattuu katsomaan tätä ja ei ole vielä ihan totaalisti mennyt hermo mun juttuihin, vaikka on saattanut mennäkin, niin haluan sanoa niin kuin tässäkin just sen, että jos kuka tahansa lähtee munkaan hengamaan, niin mä teen koko ajan niin kuin tavallaan duunia, mutta tavallaan niin kuin leikkiä ja peliä. Et mä en halua jauhaa turhaa shittiä. Ja sitten jos jauhataankin jotain niin kuin meidän keskeistä, niin senkin, sielläkin on aina isompi pointti. Että se ei ole niin kuin ikinä vaan sitä, että miksi sä oot tollanen tai jotain, vaan se on aina niin se, että tavoitteena on oikeasti yrittää ehtiä ainakin pelastaa tämä koko maailma. Niin sitten tavallaan jokainen keskustelu jollain tavalla tähtää siihen. Siis myös se, kun puhutaan pienistäkin asioista tai mun pienistä virheistä tai jostain, niin siinä on aina se niin isompi visio mukana. Ja sitten niin, että jos niin se on kaikissa mun kaverisuhteissa. Että silloin kun me jauhataan jotain ihan tyhmää, me koko ajan niin tiedostetaan se, että me ollaan tässä yhdessä kulkemassa tätä kehitysmatkaa kohti parempia versioita, jotta me voidaan vaikuttaa tähän maailmaan isommin ja paremmin. Me ei ikinä jäädä jauhan sille, että Mikko, miksi sä sanoit noin? Tai jotain, että ei me mietitään niinku pikkuasioita. Tai jos mietitään pikkuasioita, me mietitään niitä niinku isompaa tarkoitusta varten. Niin. Mäkin olen vaan täällä sua haastamassa, että kyllä sä voit löytää sen niinku naisen, joka tulee tukea sun missiota ja lähtee siihen niinku leikkiin mukaan tavallaan ja on valmis myös itse kehittämään itseään. Että ja eikä valmis, vaan siis, että se on se, mitä sä haluut. Niin, että se on semmoinen, niin kuin, että vähän niin kuin, että jos mä nykyään rekrytoisin just jonkun tyypin, niin mä en katsoisi CV:tä, mä en katsoisi mitään niin kuin työhaastattelua, mä katsoisin, että mitä sä oot tehnyt viimeiset 5 vuotta. Ja mä ottaisin vaan niitä ihmisiä, joista näkee vaikka niiden someesta tai jostain, niin kuin näkee heti silleen, että tuolla tyypillä on aito sisälähtöinen intohimo antaa omia parhaita lahjoja maailmalle ja muuttaa maailmaa ja kehittyä. Ja niin kuin oppilaisia, ja sillä on aito uteliaisuus ja kaikki tämmöinen näin, mitä mun ei tarvitse niin kuin kantaa siihen. Ja semmoisia ihmisiä mä ainoastaan otan elämään, niin kuin jatkossa enää niin kuin mistään syystä. Sille, että vaikka mä olisin 10 vuotta puutteessa, niin se on pienempi paha kuin se, että mä... Siis niin, ei enää. Toi on se, mistä mä en tingi enää yhtään. Ei, kyllä mä oon samaa mieltä, että enemmän niin kuin tavallaan konvertoi oman seksuaalienergian niin kuin vaikka hyvään ja omaan missioon ja sen eteenpäin viemiseksi. Että hienosti sanottu, siinä mielessä oon ihan samaa mieltä. Onks mitään loppusanoja? Mitään viimeisiä kommentteja? Kiitos kaikille kuulijoille, katsojille. Eli tää tulee löytyy podcast kohta pian, tulee ulos, joten vielä kehitysvaiheessa, mutta mun puolesta todella iso kiitos, että oot kuunnellut, jos varsinkin oot katsonut ja kuunnellut tänne asti. Laita podcasti kuunteluun ja jaa eteenpäin ihmeessä ja paina tykkäysnappia ja jaa somessa ja vie tätä sanomaa, Ollinkin sanomaa eteenpäin ja tuetaan toinen toisiamme ja pelastetaan maailma yhdessä. Joo, siis haluan sanoa tähän loppuun vaan sen, että niin kuin Mikko Kemppe on hyvä esimerkki just sellaisesta ihmisestä, jonka mä haluan elämään, niin kuin, jota mä arvostan, koska siinä on just se, että sä teet vaikka tätä podcastia tälleen, sanotaanko niin kuin hippimentaliteetilla, eli silleen, että sä haluat niin kuin jakaa hyvää ja näin, mutta sitten kyllä sä oot niin kuin omaskin saanut silleen. Niin, kyllä, eli, joo. Eli just se, että jos joku niin kuin vaan jakaa itsestään, niin en mä halua niitä ihmisiä elämääni lähellekään. Ja mä oon itsekin joskus vähän niin kuin liikaa, saatan kuluttaa itteeni tai jotain tällaista, mutta mä kehityn siinä. Niin maailma tarvii semmoisia superihmisiä lisää, jotka siis haluaa niin kuin kaikilla osa-alueilla, vaan niin kuin, vähän niin kuin Tony Robbins sanoi, että make your life a masterpiece ja silleen, ja olla niin kuin mallina muille ja lisäksi just niin kuin luoda tosi hyviä juttuja tähän maailmaan. Että vähän niin kuin Steve Jobs sanoi just hyvin, että kun sä tajut, että tämä maailma, niin kuin sua viisa, ne ei ole ollut sua viisampia ihmisiä, jotka on tämän rakentanut, ja sä voit itse luoda tänne jopa parempia juttuja, niin se on kyllä, että sen jälkeen elämä ei ole entisellään. Niin Mikko on just sellainen kanssa, että Mikon seurassa tietää, että jos me tässä istutaan ja jutellaan, niin tästä voi niinku tapahtua ihan mitä vaan. Siis semmoista, millä voi olla tosi kauas kantoiset vaikutukset tähän koko hiekkalaatikkoon tavallaan, millä me niinku ollaan.
Et sulla on niinku hyviä intentioita, sä oot niinku rakkaudellinen ihminen ja näin, mutta sitten sulla on myös voimavaroja, sulla on myös resursseja ja sä kehität myös niitä. Ja että sä pystyt tekemään niitä rakkaudellisia peliliikkeitä niinku isostikin tässä maailmassa. Ja se on tosi hienoa, siihen mä kannustan kaikkia. Ja ehkä se kaikkein paras strategia siihen, mitä tässä nyt on puhuttu näistä, niin paras niinku metatason strategia on viime kädessä se, että sä vaan niinku alat päivittää sun mediaa, eli jos tällä hetkellä menee jonkun radiokuuntelun aikaa, niin kuuntele mieluummin Mikko Kempen podcastia. Ja ethän sä radiokaan aina kuuntele hirveän tietoisesti ja keskittyneesti, mutta se on siellä taustalla. Niin laita taustalle kaikkea tämmöistä kehittävää ja positiivista. Ja sit sä vaan niinku, vähän niin kuin kielikylpymäisesti aivopeset niinku itseäsi semmoisiin mindsettiin, että että elämässä voi tehdä peliliikkeitä ja silleen. Wow. Että ei tule enää semmoinen voimaton olo. Wow. Joo, tuossa tulee niinku kylmät väreet ja fiilikset, kun alkaa miettiä silloin, kun oli itse Louisianassa. Uudessa paikassa, uudessa maailmassa yrittämässä etsiä omaa polkua ja sit mulla oli joku Jim Rohnin 12 CD:tä, mikä niinku non-stop kaikkialla niinku korvakuulokkeet, sitä ei ollut hirveästi YouTubea vielä siihen aikaan, niin joku Jim Rohnin non-stop 12 tuntia ja sit siitä kuuli jostain Tony Robbinsista ja John Graysta ja sitten jostain Robert Kiyosakista ja jne. Sit sä alat vaan niinku kuuntelee. Ja sit sekin, että niinku, mä ehkä sanoisin viimeisenä tähän, että uskalla luottaa vaan siihen sydämen ääneen. Ja jos kaikki ei tuu heti nyt, niin se on ihan ok. Että tätäkin itsekin mekin ollaan molemmat tehty. Että mekin ollaan kuunneltu mentoreita ja podcasteja ja kirjoja luettu niinku kauan aikaa. Että siinäkin menee oma prosessi, että sä pystyt niinku löytää yhä enemmän omaa rohkeutta ja omaa sisäistä voimaa. Ja mennä vaan rohkeasti sitten omia unelmia kohti. Joo. Ja just näihin droneihin ja Robinsen liittyen haluan vielä sano kaikille muistutuksena myös itselleni sen, mitä Tony Robbinskin monesti sanoi, että oliko se, että 80% of success is just showing up. Mm. Niin se on niin totta. Mm. Ja se showing up liittyy just siihen, että kenen, niin kuin, että on joku tilaisu, missä on niitä sun elämän unelma-ihmisiä, niin vaikka sua pelottaisi ja ujostuttaisi ja mitä ikinä, vaikka sulla olisi niin kuin 10 syytä olla tulematta, niin mene sinne paikalle. Silloin se elämä auki, silloin sä et ikinä häviä mitään. Et se on semmoinen, että liian monilla jotenkin on niin kuin liikaa kaikkea, että ne jää kiinni siihen vanhaan ja sitten kun sä vaan niin kuin aistit, että tuolla on niitä ihmisiä, joten kautta mun elämä voi mennä next levelille, niin mene sinne. Vau, wow, joo. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin täältä Odinin kirjaston vierestä kauniissa auringon valossa. Kiitos paljon Olli, että tulit podcastiin. Arvostan todella paljon. Kiitos paljon. Oli huikea podcasti. Kiitos te, että olette katsonut ja kuunnellut. Laittakaa ihmeessä kuunteluun podcastiin ja ei muuta kuin tsemppiä teille kaikkiin unelmiin elämässä. Todella iso kiitos, kun katsoit jakson. Laita ihmeessä kanavani tilaukseen ja kerro tästä kavereille ja eteenpäin somessa. Ja kiitos vielä, kun olit mukana.